kaupunginvaltuuston kesäkuun kokous, eli vuoden viimeinen, valtuustokauden ensimmäisen vuoden viimeinen kokous alkaa. Todetaan ensin läsnäolijat. Mia, paina ensin 1 ja sitten paina 2, niin sitten se menee vuorotellen 1 ja 2. Näyt olevan poissa. Näkyykö se Mia? Nyt on paikka. Nyt näkyy. 51 valtuutettua paikalla. Paikalla 51 valtuutettua. Poissaolostaan ovat ilmoittaneet valtuutetut Marianne Bruuse, Sami Hohti, Olli Marttila, Anne Heikkilä ja Sami Ristiniemi. Ja samassa järjestyksessä paikalle kutsuttu varavaltuutetut Riikka Kinnunen, Olli-Pekka Brunila, Matti Koski, Mia Harkko ja Tarja Rantaruikka. Läsnäolijat todetaan kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Avaan keskustelun. Todettu. Pykälä 92. Pöytäkirjan tarkastajat. Vuorossa valtuutetut Ali-Liisa Hyytiäinen ja Noora Järvikangas. Käykö Ali-Liisa ja Noora? Hyvä, Ali-Liisa ja Noora valittu pöytäkirjan tarkastajiksi. Käsittelyjärjestys. Pykälä 93. Siellä on listalla pykälä 99 hyvinvointialueen henkilöstön siirtosopimus, ja tämän asian käsittely on vielä hyvinvointialueella kesken, joten poistetaan pykälä 99 listalta. Pykälien 94, 5, 96 ja 7 kohdalla olevien asioiden osalta ensimmäisen puheenvuoron käyttää kaupunginhallituksen puheenjohtaja ja seuraavan puheenvuoron tarkastuslautakunnan puheenjohtaja. Ja sen jälkeen ryhmäpuheenvuorot sekä käydään yleiskeskustelu kyseessä olevien pykälien kohdalla olevista asioista. Yksityiskohtainen keskustelu käydään kunkin pykälän kohdalla sitten erikseen vielä. Eli käsittelyjärjestys päätetty. Ja mennään pykäliin 94, tilinpäätös 2021, 95 arviointikertomus 2021, tietotilinpäätös 2021 ja henkilöstökertomus 2021. Ensimmäinen puheenvuoro, kaupunginhallituksen puheenjohtaja Sami Virtanen. Sami, ole hyvä. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ihan alkuun kiitokset, etteivät pääse unohtumaan. Kiitokset meidän toimivalle viranhaltijajohdolle, henkilöstölle, konserniyhtiöille, niiden johdolle ja niiden henkilöstölle, lautakunnille ja kaupunginhallituksille. Käytän monikkoa, koska alkuvuodesta 2021 oli eri kaupunginhallitus kuin loppuvuodesta. Ja erityiskiitos tarkastuslautakunnalle, tälle nykyiselle. Jouduitte hyppää kyllä melkoiseen altaan syvään päätyyn aloittaessanne toimintanne kuntavaalien jälkeen syksyllä. Olette joutunut varmasti laajasti ensinnäkin perehtymään kaupunkiin, kaupunkikonserniin ja ottaen huomioon se, kuinka haastava esimerkiksi meidän talousarvion rakentaminen viime syksynä oli, niin olette kiitettävällä tavalla saaneet kiitettävän arviointikertomuksen meidän valtuutettujen, kaupunginhallituksen ja viranhaltijoiden käyttöön. Kaiken kaikkiaan takana on haastava vuosi niin taloudenpidon kuin toiminnan kannalta. Korona, KYM-soten toimintakuluille
kulujen ennakoimattomuus, Kymsoten toimintakulujen perässä pysyminen aiheutti meille haasteita, samoin kuin lopullinen laskutus, mikä Kymsotelta meille viime vuonna tuli. Sielläkin taustalla keskeisenä tekijänä korona. Siihen nähden 5,5 miljoonan tulosta voi pitää mielestäni onnistumisena vaikeassa tilanteessa. Emon osalta kumulatiivinen ylijäämämme nousi jo yli 20 miljoonan, ja se on tasoltaan jo sellainen, mikä antaa meille hiukan selkänojaa kuluvan ja tulevien vuosien haasteisiin. Viime vuotta arvioitaessa niin positiivisina seikkoina voi nostaa esiin myös verotulojen myönteisen kehityksen. Yhteisöverojen osalta siihen kyllä tosin osin vaikutti se jako-osuuden tilapäinen nosto kuntien hyväksi, mutta kaiken kaikkiaan meidän kunnallisverokertymä oli viime vuonna hyvä ja sen kehitys eritoten. Se kertoo mielestäni hyvin alueemme toimeliaisuuden kasvusta ja sitä kautta on todiste myös seutumme elinvoimaisuudesta. Toimeliaisuuden kasvu on näkynyt myös työllisyystilanteen selkeänä paranemisena. Taloutemme kannalta suurin haaste vuonna 2021 oli sosiaali- ja terveyspalvelujen menojen kasvu. Kasvu oli suuruusluokaltaan yli 20 miljoonan euron luokkaa ja meidän kokoiselle kunnalle se on hirveä kasvu. Haluan kuitenkin tässä yhteydessä huomauttaa siitä, että olemme vaikeassa taloudellisessa tilanteessa pystyneet niiden suurempien laskujen lisäksi varautumaan useaa muuta kuntaa paremmin meidän sote-kuntayhtymän mahdollisten tulevien alijäämien kattamiseen tekemällä varauksia. Siltä osin mielestäni meidän taloutemme on hyvin realistisella pohjalla. Merkittävänä huolenaiheena voi pitää meidän asukasmäärän laskua. Se on ollut meillä kestohuolen aihe jo pidempään. Onneksi viime vuoden tilastot jo osoittaa sen, että jonkinlaista positiivista näkymää siinä trendissä on olemassa. Muuttovoittoa, katsotaan maan sisäistä muuttovoittoa, niin se taisi jäädä -30 viime vuoden lukuja. Se, että aiempien vuosien tasoa kun vertaa, niin että olemme päässeet jo niin lähelle nollaa, niin on hyvä suunta ja toivottavasti suunta jatkuu tänä vuonna ja saamme sen käännettyä positiiviseksi. Kaiken kaikkiaan asukasmäärän lasku ei koske pelkästään Kotkaa, vaan koko Kymenlaaksoa. Ja se on Kymenlaakson osalta niin merkittävää ollut viimeiset vuodet, että se väistämättä heijastuu meidän alueemme talouteen laajemminkin kuin pelkästään meidän kuntatalouteen. Se näkyy ennen kaikkea palvelusektorilla, että jos meillä tippuu 2000 asukasta per vuosi Kymenlaakson asukasmäärä, niin ne 2000 asukasta on vähemmän käyttämässä myös palveluja. Ja kun se kumuloituu vuoden jälkeen, niin meidän palvelusektorimme on hätää kärsimässä. Siinä mielessä on erityisen tärkeää, että löydettäisiin Kymenlaaksossa semmoinen yhteinen tekemisen meininki. Ei voi ajatella, että jos joku asia onnistuu Kouvolan päässä, että se olisi meiltä pois. Päinvastoin se on myös meille hyötyä ja samoin toisinpäin. Et nyt ihan meidän näitä lähiajan edunvalvontatavoitteita, kun ajatellaan, meillä on tavoite siitä yliopistokeskuksen saamisesta Kymenlaaksoon ja puhutaan nimenomaan Kymenlaakson yliopistokeskuksesta, mikä takaisi meille sen, että päästäisiin tähän TEMin ekosysteemisopimuksen piiriin, mikä tulevaisuudessaan helpottaisi meidän alueemme kehittämistä. Ja tämän osalta esitän vakavan vetoomuksen siitä, että nähdään se ihan oikeasti kymenlaaksolaisena yhteisenä haasteena, eikä kukaan tai mikään toimija pelaisi kaksilla korteilla tämän asian edistämisen yhteydessä. Tulevaisuuden haasteena voi pitää meidän mittavaa investointiohjelmaa. Se onkin asia, jonka ääreen me päättäjinä joudumme jo ihan lähikuukausien aikana. On asia, jonka kanssa joudumme varmasti painiskelemaan. Pohjalla jo meillä on ollut mittava investointiohjelma
mutta sen lisäksi Ukrainan sodan vaikutukset kustannuskehitykseen ovat sitä luokkaa koko valtakunnan tasolla ja ylipäätään maailmassa, että se aiheuttaa meille varmasti hankaluuksia, kun yritämme selvitä meidän investoinneista. Lähtötilanne ei investointien suhteen ole niin karu kuin ehkä monesti käytäväpuheissa kuulee. Tilinpäätöslukuja kun tarkastelin, niin kävi ilmi, että olemme investoineet viimeisen 5 tilikauden aikana noin 15 miljoonaa tekemiämme poistoja vähemmän, ja 3 vuotena viimeisestä 5 vuosikate on riittänyt investointien omarahoitusosuuden rahoittamiseen. Tämä ei tietenkään ole tae, että seuraavat 5 vuotta on samanlainen tilanne, mutta että kun arvioimme meidän investointeja ja investointiohjelmaa, niin meidän pitää myös olla perillä siitä, että mikä meillä on lähtötilanne. Onko korvissa vikaa, kun rupeaa oma puhe toistumaan? Kuntalaki nykyisellään lähtee siitä, että emon talouslukuja ja toiminnan tarkastelua tärkeämpää on tarkastella tilannetta koko konsernin näkökulmasta. Meillä Kotka-konsernin kertynyt ylijäämä viime vuoden viimeisenä päivänä oli 71,4 miljoonaa euroa. Lainakanta pieneni 9,4 miljoonaa euroa, suhteellinen velkaantuneisuus laski 5,1%. Omavaraisuusaste nousi 4,3%. Konsernin taseeseen kertynyt ylijäämä on 1 365 euroa asukas. Ja ylijäämän määrä kasvoi edellisestä vuodesta 207 eurolla per asukas. Näitä lukuja kun lukee ja kuuntelee, niin voi tehdä saman johtopäätöksen, mikä meidän tilinpäätöskirjaan on kirjattu. Konsernin tuloksentekokyky on ollut hyvällä tasolla tilikaudet 2016–2021. 6 perättäistä ylijäämäistä tilikautta osoittaa laaja-alaista taloudellista tasapainoa. Sen sijaan koko konsernia koskevaa arviota tulevasta kehityksestä hankaloittaa niin edelleen jatkuva koronapandemia kuin Ukrainan kriisi. Ukrainan kriisi poikkeaa koronakriisistä merkittävästi sillä tavalla, että näyttäisi siltä, että isoimmat osumat Ukrainan kriisistä on ottamassa meidän konserniyhtiöt, tai ainakin etunojassa ottavat niitä vastaan. Heijasteet varmaan tulevat myös meidän kaupungin emon talouteen, mutta ensimmäisenä vaikutukset näkyvät meidän konserniyhtiössä. Joka tapauksessa konsernitasolla vahvistunut tase antaa meille paremman vastaanottokyvyn vallitsevan tilanteen ja hyvinvointialueen tuomille rahoituksen haasteille. Lopuksi haluan vielä esittää kiitokset valtuustolle, niin edelliselle kuin tälle nykyiselle. Mielestäni meidän päätöksentekomme on olleet viime vuonna, tai itse asiassa jo pidempään, niin hyvällä tasolla. Ennen kaikkea mä olen iloinen siitä, että meidän päätöksenteon ilmapiiri on ollut hyvä, ja toivon, että jaksamme jatkaa sen eteen tehtyä työtä myös tulevaisuudessa. Yrittäjien kuntabarometrin tuloksessa pomppasimme sijalla 3. Ja kun katsoi uutisointia, mitä muun muassa Kouvolan Sanomissa oli asiasta, kun Kouvola oli siellä pahnan pohjimmaisena, niin suurinta kritiikkiä tuli haastatelluilta yritysmaailman edustajilta nimenomaan Kouvolan päätöksenteon ilmapiiriä kohtaan. Mä olen ennenkin väittänyt ja väitän edelleen, että meidän hyvä päätöksenteon ilmapiiri heijastuu koko kaupungin ilmapiiriin ja heijastuu meidän yritysilmapiiriin, ja siitä meidän kannattaa kaikkien pitää yhdessä huolta, vähintäänkin sillä samalla tasolla, mitä olemme viime vuodet pitäneet, mutta toivon, että petrataan. Kiitoksia. Kiitos Sami. Seuraava puheenvuoro tarkastuslautakunnan puheenjohtajalle Ilari van der Steen. Ilari, ole hyvä. Vissi päällä. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Arvon valtuutetut ja läsnä sekä etäkuulijat. Ja kiitos myös
kaupunginhallituksen puheenjohtajalle kauniista sanoista. Puhe saattaa kestää vähän sen yli annetun ajan, mutta valtuutettu Sipakov on luvannut sitten korjata tilanteen. Käsittelemme tänään tämän tarkastuslautakunnan ensimmäistä arviointikertomusta ja arviointivuosia on siis 2021. Edellisen ja nykyisen Tarlan kapulanvaihtovuosi aiheutti tiettyä värinää uudessa Tarlassa. Siirtyneiden kuntavaalien ansiosta uuden Tarlan järjestäytymiskokous saatiin aikaan vasta syyskuussa 2021. Tarlan kokoonpano vaihtuu käytännössä kokonaan. Tarlan puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja ovat molemmat ensimmäisen kauden kaupunginvaltuutettuja. Edessä oli arviointisuunnitelman tekeminen, tilintarkastussopimuksen kilpailuttamiseen liittyvä Tarlan osuus, pikainen koulutustilaisuus ja olennaisten tahojen kuulemista oikean tilannekuvan saamiseksi. Pysyvyyttä Tarlassa onneksi edustaa edelleen Tarlan sihteeri Juha Reihe, jonka kokemusperäistä osaamispanosta ei voi liikaa korostaa. Juha myös mahdollisti sen, että kaikki Tarlan kokoukset oli mahdollisuus järjestää hybridinä. Tämä mahdollisti jäsenten mutkattoman ja aktiivisen osallistumisen Tarlan kokouksiin. 2021 arviointikertomuksen on laatinut sitoutunut jäsenistö ja siitä haluan esittää kiitokset valtuustoryhmille, jotka ovat edustajansa Tarlaan valinneet. Kiitoksia. Arviointikertomus itsessään on tiivis paketti tarkastuslautakunnan havainnoista. Kertomuksen liitteenä on eri toimielinten strategisten tavoitteiden taulukot. Taulukoihin on koostettu muun muassa lautakuntien ja niiden alaisten toimintojen strategisten tavoitteiden toimenpiteet, mittarit, tavoitetasot ja toteumat. Toteumat on merkitty liikennevaloväreille sen mukaan, onko tavoite toteutunut vai ei. Keltainen tarkoittaa sitä, että toteuma on jäänyt epäselväksi. Tarkastuslautakunnan pitää tärkeänä, että tavoitteita laadittaessa tavoitteille asetetaan mittarit, jotka yksiselitteisesti kertovat, onko tavoite saavutettu vai ei. Ikävää, että niitä heijasteta sinne taululle, mutta ne on löydettävissä siellä liitteenä, kyllä. Ja kannattaa muuten värillisenä tulostaa sitten, jos haluaa, ne taulukkohommat. Tarkastuslautakuntien toistuvia arviointikohteita ovat olleet talous, työllisyys, johtaminen, toiminnan mittarit, hankinnat ja luonto. Näitä teemoja käsitellään luonnollisesti myös uusimmassa arviointikertomuksessa. Tärkeimmät teemat on nostettu kysymyksiksi kaupunginhallitukselle vastattavaksi siis. Siihen tullaan myöhemmin. Edellinen tarkastuslautakunta esitti kaupunginhallituksessa omat kysymykset vuoden 2020 arviointikertomuksen havainnoista. Uuden Tarlan tehtävänä on ollut arvioida kaupunginhallituksen vastauksia. Yleisenä arviona tarkastuslautakunta toteaa, että kaupunginhallituksen vastaukset olivat pääasiallisesti kattavia ja laadukkaita. Arviointia toki vaikutti se, että kysymykset esitti eri tarkastuslauta kuin niitä arvioiva. Osa vastauksista oli vaikeaselkoisia, eikä niistä suoraan selvitty, oliko vastattu eksaktisti itse kysymykseen. Osissa vastauksissa kerrottiin enemmän siitä, miten asioiden tulisi teoriassa olla. Jos oletetaan, että tarkastuslautakunta nostaa arviointikertomuksessaan esille ja kysymyksiksi kaikkein olennaisemmat havaintonsa, niin vastauksilta on lupa odottaa paljon. Tarlan tarkemmat johtopäätökseen ehdotetut jatkotoimet annettujen vastauksen on esitetty sivulla 8. Vuosi 2021 oli edelleen koronavuosi. Toimielinten toimintaa, tuottavuutta ja tuloksellisuutta raportoitaessa on vedottu koronaa monissa paikoissa. Yhtäältä tämä on täysin ymmärrettävää, toisaalta perustelu ontuu. Erityisesti suunniteltujen tapaamisten peruuntuminen koronan takia on heikko selitys huomioon ottaen etämahdollisuudet. Tarla pitääkin tärkeänä, että koronavuosien opit etämahdollisuuksista hyödynnetään täysimääräisesti jatkossakin. Hyväksi todetut käytännöt tuovat säästöä, parantavat tuottavuutta ja tuloksellisuutta sekä säästävät jopa luontoa. Kaupunginhallituksen strategisten tavoitteiden toteutumisen ja tuloksellisuuden arviointi on raportoitu sivulla 11. Tarla pitää tärkeänä, että tiedonkulku kaupunginhallituksen, konserniyhtiöiden ja valtuuston välillä on aktiivista. Erityisesti tämä on tärkeää isoissa hankkeissa, kuten Kantasataman kehittämiseen liittyvissä hankkeissa. Arvioinnissa on otettu kantaa myös yrittäjyyteen, elinvoimavaliokunnan rooliin, Kotkan veto- ja pitovoimaan, itäiseen rantarataan liittyvää prosessia ja henkilöstön työhyvinvoinnin kehittämiseen. Ympäristölautakunnan osalta todetaan muun muassa, että strateginen tavoite on keskittynyt ilmasto-ohjelman toteuttamiseen. Biodiversiteetti on jäänyt vähemmälle huomiolle. Kunnianhimoisen ilmasto-ohjelman mittarit tulee saattaa valmiiksi. Kaupunkirakennelautakunnan osalta tarkastuslautakunta huomioi onnistuneet teollisuustonttien kaavoitukset sekä laaditut esisopimukset Keltakallion teollisuustonteista.
Erityistä huomiota Tarla kiinnittää siihen, että Kantasataman hotellioperaattoria koskeva tavoite ei ole toteutunut. Palkittuihin puistoihin kohdistuneet tavoitteet ovat täyttyneet. Hyvä niin. Hyvinvointilautakunnan rooli on suuri ja sen toiminta on arvioitu laajemmin. Kymsote suurimpana ennakoimattomana laskuttajana on hankaloittunut talouden arviointi ja Hylan työskentelyä. Tarla katsoo, että Hylan alaiset toiminnot ovat tehneet hyvää työtä koronan mahdollistamissa rajoissa. Tarla nostaa erityisesti esiin toimenpiteet koskien nuorten tavoittamista. Nuorten kesätyöpaikkoihin tulee satsata jatkossakin sekä määrällisesti että laadullisesti. Osallistuva budjetointi ansaitsee kiitokset. Ikäihmisten ja vammaisneuvostojen kuulemiset kokemusasiantuntijoina vaikuttavat heikoilta. Tarla pitää tärkeänä, että hyvinvointilautakunnassa arvioidaan tulevaa roolia, kun hyvinvointialueet aloittavat toimintansa vuoden 2023 alussa. Kaupungille jää edelleen oma vastuunsa kuntalaisten terveyden ja hyvinvoinnin edistämisessä. Kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnan osalta Tarla toteaa, että opetusryhmien kokoon tulee kiinnittää huomiota. Lasten ja nuorten hyvinvointiin tulee satsata resursseja. Väestötilat eivät ole paras ratkaisu nuorten oppimisen kannalta. Lukioiden EKAMin ja XAMKin yhteistyötä tulee tiivistää. Sijaisrekrytointien määrä varhaiskasvatuksessa on huomioitava. Riittävä määrä varhaiskasvatuspaikkoja ovat veto- ja pitovoimatekijä kaupungille. Konserniyhtiöiden arviointi on suoritettu sivuilla 20-22. Nostan esiin muutaman seikan. Konserniyhtiöiden toimialajako on luonteva. Konserniyhtiöt ovat monialainen ryhmä ja vaativat omistajaohjaukselta monipuolista osaamista ja ammattitaitoisia hallituksia. Energia- ja logistiikkatoimialan tulokset toteutuvat kohtuullisen hyvin pandemiasta huolimatta. Ukrainan sota aiheuttaa sopeutumistarpeita kaikilla sektoreilla. Kotkan julkiset kiinteistöt ei onnistunut luomaan uutta kiinteistöstrategiaa, joka olisi yksi sen tavoitteista. Vuosien 2021-2023 keskeinen tavoite on tapahtumakeskuksen rakennuttamisen toteuttaminen ammattitaitoisesti. Kilpailu- ja kuluttajavirasto on antanut yhtiön tytäryhtiölle Backstaff Oy:lle huomautuksen hankintalain rikkomisesta. Lisäksi hankkeen kustannukset ovat nousseet merkittävästi. Tavoitteen ei voi sanoa tältä osin toteutuneen. Kymsotella on oma tarkastuslautakuntansa, mutta tämä tarkastuslautakunta toteaa, että yhtymävaltuusto hyväksyi muutoksia talousarvioon 7.5. ja vielä 16.12.21. Vaikka toimintaympäristö on haastava, herättää tämä kysymyksen siitä, miten kuntayhtymän toimintaa ja taloutta seurataan. Vuoden 2023 alusta Kymsoten vastuualue siirtyy hyvinvointialueille ja EKAMin osalta tarkastuslautakunta haluaa erikseen todeta, että haasteelliset olosuhteet huomioon ottaen EKAMI on onnistunut toiminnassaan sangen hyvin. Kaupungin vuoden 2021 tulos oli edellisvuosien tapaan ylijäämäinen. Tämä johtuu suurelta osin kertaluonteisista eristä, joita ei vuodesta 2022 lähtien välttämättä enää kerry. Edellä oleva yhdessä jo aiemmin tehtyjen osakemyyntien kanssa on pitänyt kaupungin ja konsernin rahoitusaseman hyvänä. Jatkossa verotulojen kertymään liittyy epävarmuutta sekä koko maan talouden näkymien että Kotkan väestömäärää työllisyyden kehittymisen johdosta. Myös yhteisöveron kertaluontoinen jako-osuuden korotus poistuu. Kotkan investoinnit ovat olleet ja tulevat olemaan merkittävän suuria. Talouden näkökulmasta keskeistä on konsernin investointien tehokas toteuttaminen ja oletettujen tuotto-odotusten toteutuminen. Hyvinvointialueiden perustamisen johdosta konserniyhtiöiden suhteellinen merkitys kaupungin taloudessa kasvaa. Niiden tuloksentekokyvyn, tehokkuuden, omistajaohjauksen sekä investointien rahoituksen ja muun rahoitussuunnittelun tärkeys korostuu. Viimeinen sivu, arvoisa puheenjohtaja. Vuoden 2021 henkilöstökertomuksessa Tarla toteaa seuraavaa. Kertomus on kokonaisuudessaan ansiokas ja monipuolinen. Henkilöstön hyvinvoinnilla on ratkaisevan tärkeä merkitys palvelutuotannossa, mikä on henkilöstöyksikössä ymmärretty ja siellä on panostettu sekä esimiesten osaamiseen että henkilöstön työhyvinvointiin. Määräaikaisten työntekijöiden määrän kasvu ei ole Tarlan mielestä hyvää kehitystä. Henkilöstöohjelman mittareita Tarla pitää laadullisesti ja määrällisesti hyvinä. Tarkastuslautakunta pitää tärkeänä, että kaikilla kaupungin toiminnoilla on selkeät tavoitteet sekä seuranta- ja palauteenantojärjestelmät. Arviointikertomuksen laadinta on reaktiivista ja kuten olemme saaneet todeta, korona- ja Ukrainan sodan myötä maailmanmeno saattaa muuttua yhdessä yössä. Kaupungin tulee varautua erilaisiin uhkiin hyvällä valmiussuunnittelulla ja huoltovarmuus huomioiden kaikkien toimintojen osalta.
Viimeiseksi, arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut, lähiaikojen isoja muutoksia tulee olemaan hyvinvointialueiden aloittaminen 2023 ja sitä kautta kuntaveron leikkautuminen sekä työllisyyspalveluiden vastuiden siirto kunnille vuoden 2024 aikana. Tarkastuslautakunnan kaupunginhallitukselle esittämät kysymykset koskevat muun muassa näitä teemoja. Kysymykset on esitetty sivuilla 26-27. Tarkastuslautakunta esittää, että kaupunginvaltuusto velvoittaa kaupunginhallituksen vastaamaan lautakunnan tekemien havaintojen perusteella laadittuihin kysymyksiin. Selvitys tulisi toimittaa valtuustolle tarkastuslautakunnan lausunnolla täydennettynä lokakuun 2022 loppuun mennessä. Lopetan tämän siihen, että yhteistyötähän tämä on ja antakaa nyt palautetta. Tämä oli tämän tarlan ensimmäinen arviointikertomus. Kaikki palaute otetaan nöyrästi vastaan ja sitten jos näitä arviointikohteita joku miettii, mitä siellä on, että nyt on valittu tällaiset, niin työsuunnitelmassa me ollaan kyllä sitten aina reagoidaan hyvin ketterästi siihen, että mikä vaatii tarkempaa tarkastelua. Mutta kaikki vinkit otetaan vastaan yhteistyön nimissä. Kiitos. Kiitos Ilari. Jatkamme ryhmäpuheenvuoroilla ja ensimmäisenä SDP-ryhmän Tiina Montonen. Tiina, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. On hienoa, että aivan ensimmäisenä saa aloittaa myönteisillä asioilla. Kotkan kaupungin ja kaupunkikonsernin taloudellinen tilanne vuodelta 2021 on parempi kuin uskallettiin eri vaiheissa odottaa. Ja tämä tilanteessa, jossa koronapandemia vallitsi ja vaikutti paljon sekä kaupungin että konsernin toimintoihin. Kotkan kaupungin toukokuussa korjatun tilikauden tulos osoittaa noin 5,5 miljoonan euron ylijäämää. Tuloksen käsittelyn jälkeen kaupungin taseessa on 20 miljoonaa euroa ylijäämää ja koko kaupunkikonsernin taseeseen kertyneen ylijäämän määrä on vuoden 2021 tilinpäätöksen jälkeen noin 71 miljoonaa euroa. Tämä antaa meille sen verran liikkumavaraa, ettei tarvitse talouden suhteen paniikkinappulaa painaa. Tämän jälkeenkin on selvää, että taloutta pitää tarkastella suunnitelmallisesti ja pitkällä tähtäimellä vastuullisesti. Tämä koskee erityisesti investointitarpeita, joita on paljon. Ja Kotkan lainamäärä on suuri. Lainat ja vuokravastuut ovat jo yli 7 200 euroa per asukas. Taloudellinen epävarmuus leimasi vuotta 2021. Valtionosuudet vähenivät. Onneksi valtio on kuitenkin tullut hyvin vastaan antamalla korona-avustuksia kunnille, tytäryhteisöille ja yrityksille. Toimintakulut kasvoivat yli 12 miljoonaa euroa lähinnä sosiaali- ja terveyspalveluiden laskutuksen vuoksi. Olemme siihen onneksemme pystyneet vastaamaan. Kymsohteen suhteen on nyt hyvä tilanne, koska pakolliset varaukset on tehty ja alijäämien kattamistilanne on tiedossa. Valmistautuminen uudenlaisen kunnan toimintaan jatkuu ilman sosiaali- ja terveystoimen sekä pelastustoimen vaikutusta. Vaikka noin puolet kunnan vastuista vähenee, tehtävää on paljon. Kunta on asukkaitaan varten. Sen tulee olla elinvoimainen ja asukkaiden palveluiden on toimittava hyvin ja laadukkaasti. Kotkan negatiivinen väestönkehitys jatkui 447 asukkaalla. Tämän suunnan kääntämiseen tulevaisuudessa tarvitaan järeitä toimia. Asukkaiden vähenemisestä huolimatta verotuloja kertyi odotettua enemmän, mikä kertoo myös työllisyystilanteen paranemisesta, mikä on onnellista sinänsä. Väestön väheneminen on asettanut meidät uuden ongelman osaaja kautta työvoimapulan eteen, mikä vaatii toimia muun muassa kaupungin
muiden viranomaisten, koulutusyhteisöjen ja yritysten kesken pystyäksemme kilpailemaan osaavista ihmisistä. Vuoden 2021 valvonta ja riskienhallinta korostui, mikä näkyi myös arviointikertomuksesta. Varautumista koordinoi valmiusjohtoryhmä toimien erinomaisesti levittämällä ajantasaista tietoa koko organisaatiolle. Äänestysaktiivisuus oli huolestuttavan alhainen kuntavaaleissa. Vain 47,7% kotkalaisista äänesti. Toimenpiteet äänestysaktiivisuuden nostamiseksi eivät saa unohtua. Nyt täytyy ehkä myös sanoa, että haloo Kotka, aktivoitukaa tässä asiassa. Kuntalaisten osallisuus on ottanut aikamoisia harppauksia eteenpäin ja sitä työtä on jatkettava. Olemme saaneet valtavasti tietoa kaupunkistrategian mittariston toteutumisesta. Kaikki tavoitteet eivät toteutuneet, osittain varmasti liian suuren mittariston vuoksi. Millään ei ole pystytty kaikkia asioita mittaamaan myöskään arjen haasteiden vuoksi, mutta tätä työtä on jatkettava. Erityisesti nostan esiin kaupungin ilmastotyön ja luonnon monimuotoisuuden edistämisen tärkeyden. Kehitysjohtaja Terhi Lindholm on tehnyt hyvää työtä muun muassa strategian suhteen. Tässä kohtaa on hyvä kiittää häntä ja toivottaa onnea tuleviin haasteisiin naapurikunnassamme. Tilinpäätös ja muut käsittelyssä olevat kertomukset sisältävät valtavasti hienoja asioita, kuten Sunilan selluloosatehtaan alueen esittämisen maailmanperinnön kulttuuriperintökohteeksi, Kotkan kansainvälisen elokuvafestivaalin, joukkoliikenteen kehittämistyön, Kaakkois-Suomen turvapuiston sekä lasten ja nuorten ja liikunnan alojen kehittämistyöt. Ilmastotyötä on saatu koordinoimaan kestävän kehityksen asiantuntija. Ja näistä muista kertomuksista muutama nosto. Arviointikertomus oli hyvin laadittu ja selkeä. Lyhyessä ajassa on saatu paljon aikaan, kiitos siitä tarkastuslautakunnalle. Arviointilautakunta kiinnittää huomiota moneen tärkeään asiaan, joista itse haluan nostaa pari asiaa esiin. Toinen on lukioiden ja EKAMin sekä XAMKin yhteistyössä tapahtuvista tavoitekurssimääristä uupuu lähes puolet. Sekä toinen on varhaiskasvatuksen sijaisrekrytointien suuri määrä. Digitalisaation tuomien monipuolisten mahdollisuuksien ja etäopiskelun tulisi vauhdittaa arviointikertomuksen mukaan eikä hidastaa yhteistyötavoitteita. Ja siitä olen kyllä täysin samaa mieltä ja olen ymmärtänyt, että lainsäädännöllä tätä tullaan varmaankin myös vauhdittamaan. Varahenkilöstön lisääminen olisi mielestäni järkevää aloilla, joilla on pulaa ammattiosaajista ja joilla käydään kilpailua työntekijöistä. Vakituiset työpaikat ovat kaikille aina arvokkaampi asia. Tietotilinpäätös puolestaan antaa kuvan, että hommat ovat hallussa. Siellä nostetaan esiin kehityskohteista, tiedonhallinnan, tietoturvan ja tietosuojan sekä niihin liittyvän riskienhallinnan toteuttamisesta. Erilaiset tiimit toimivat ja tieto välittyy koko kaupunkiorganisaatioon. Henkilöstökertomus puolestaan on monipuolinen ja myönteisessä hengessä valmisteltu. Kaupunkistrategia tehdään näkyväksi koko henkilöstölle. Ohessa suora lainaus kaupunkistrategiamme arvojen aukaisemisesta henkilöstökertomuksessa. Reiluus, rakkaus ja rohkeus halutaan näkyvän kaupungin henkilöstötoiminnassa kautta koko organisaation. Henkilöstöohjelma on kokonaisuus, jonka päälle rakentuu yksittäisten työntekijöiden, esimiesten, johdon ja työyhteisöjen toiminta. Haluamme jakaa hyvän tahtoisuutta ja myönteistä
asennetta. Ja tämä on hyvä lähtökohta Kotkalle hyvänä työnantajana. Kiitos koko kaupungin ja myös kaupunkikonsernin henkilöstölle poikkeuksellisen, ei varmasti aina helpon koronavuoden työpanoksesta. Jatkakaamme myönteisellä asenteella tänäkin vuonna yhteistyötä kuntalaisten, henkilöstön, päättäjien ja sidosryhmien kanssa. Ja lopuksi on aina hienoa sanoa, että näillä sanoilla sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä puoltaa vuoden 2021 tilinpäätöksen ja vastuuvapauden myöntämistä kaupungin hallintoa ja taloutta hoitaneille toimielinten jäsenille ja tehtäväalueiden johtaville viranhaltijoille vuodelta 2021. Kiitos Tiina. Seuraava ryhmäpuheenvuoro kokoomus RKP-ryhmästä, jonka tulee pitämään valtuutettu Brufors. Riina, ole hyvä. Hyvä puheenjohtaja, arvoisat kanssavaltuutetut, muut läsnäolijat ja kuulijat. Vaikka juhannus jo lähestyy kovaa vauhtia näin tilinpäätöskokouksen yhteydessä, on hyvä hetki palata vielä hetkeksi menneeseen vuoteen ja käydä läpi sen mittaan saavutettuja onnistumisia, mutta myös todeta kehittämisen paikkoja, joista voimme ottaa nyt opiksi tänä kuluvana vuonna sekä tulevaisuudessa. Vuoden 2021 tilinpäätöksestä on luettavissa sitä leimanneet epävarmuudet, heikko ennustettavuus sekä muutokset. Näiden kaikkien vaiheiden jälkeen on positiivista saada valtuuston hyväksyttäväksi Kotkan kaupungilta ylijäämäinen tilinpäätös. Vielä toukokuun valtuuston esityslistalla ollut tilinpäätösversio näytti reilun 3 miljoonaa euroa ylijäämää, mutta korjausten jälkeen meillä on nyt hyväksyttävänä 5,5 miljoonaa euroa ylijäämäinen tilinpäätös. Tässä tapauksessa voidaan sanoa yllätyksen olevan onneksemme tuloksen kannalta positiivinen. Mutta päätöksentekijänä ei kuitenkaan tässä asiassa voi varauksetta iloita. Myös tämä muutos kuvastaa osaltaan sitä heittelyä, jota tuloksessa ja sen ennustettavuudessa on esiintynyt viime vuonna. Vaihtelu on ollut niin suurta ja raportointivirheitä tapahtunut niin usein, että tätä on vaikea ymmärtää. Näihin on pakko saada nyt tarkkuutta, luotettavuutta ja sitä tulee edellyttää kaikilta konserniin kuuluvilta yhtiöiltä sekä kuntayhtymiltä. Nyt kaupungin tuloksen heilahtelu selittyy pitkälti Kymsoten epäluotettavaksi osoittautuneesta talousraportoinnista. Vielä vuoden 2022 talousarvion vahvistamisen yhteydessä joulukuussa valtuusto teki päätöksiä sillä olettamalla, että vuoden 2021 tulos Kotkassa tulisi olemaan noin 5 miljoonaa euroa alijäämäinen. Ero nyt toteutuneeseen on siis yli 10 miljoonaa euroa parempi. Tämä ennuste-epätarkkuus kuitenkin maksoi kotkalaiselle veronmaksajalle 0,5% veronkorotuksen, josta valtuusto päätti viime marraskuun valtuuston kokouksessa. Kaupungin ja sen päätöksentekijöiden on saatava jatkossa päätöksenteon tueksi luotettavampaa taloustietoa ja ennusteita myös tilikauden aikana. Sote-palveluiden siirtyessä hyvinvointialueelle ensi vuonna merkittävä taloudellinen muuttuja poistuu. Mutta samalla se luo myös epävarmuutta kaupungin talouden kantokyvystä pitkällä aikajänteellä, kun Kotkasta tulee merkittävästi nykyistä pienempi taloudellinen yksikkö. Onneksi kaupungin taseen ylijäämät nousevat nyt yli 20 miljoonaan euroon, joten meillä on hyvistä vuosista kertynyttä puskuria pahan päivän varalle. Vallitsevassa kovassa investointipaineessa yhdistettynä laskeviin verotuloihin ja valtionosuuksiin, kiihtyvään inflaatioon, epävakaaseen maailmanpoliittiseen tilanteeseen ja jyrkästi nouseviin rakennuskustannuksiin
puskurille on varmasti käyttöä, jos emme ota vastuullista otetta myös tulevien vuosien taloudenpitoon. Vuonna 2021 on noudatettu edellisen valtuuston hyväksymää talouden tasapainottamisohjelmaa, mutta meidän on ensitilassa lähdettävä laatimaan sovitusti uutta talouden tasapainottamisohjelmaa. Positiivista on kuitenkin, että työllisyystilanne kehittyi Kotkassa suotuisasti verrattuna edelliseen, joka näkyy myös verokertymissä. Työttömyysaste on kuitenkin edelleen valtakunnallisesti korkea, eikä tilinpäätös juuri avaa työttömyyden kustannuksia kaupungille. Kuitenkin sieltä on luettavissa, että Kotka mitä ilmeisimmin maksoi 7 miljoonaa euroa työmarkkinatuen sakkomaksuja työttömistään Kelalle. Kotkan pitäisikin nyt ottaa napakka proaktiivinen ote työllisyysasteen nostamiseksi, kun työvoimapalveluiden järjestäminen oletettavasti siirtyy kuntien vastuulle vuonna 2024, olisi meidän etumme mukaista tähdätä työllisyyden hoidon kärkikaupungiksi aktiivisilla toimilla jo nyt. Tähän tarvitaan hyvät yhteydet elinkeinoelämään omaava avainhenkilö organisoimaan työllisyysasioita Kotkassa. Liikaan pessimistisyyteen ei kuitenkaan saa vajota. Viime vuonna meillä eteni hienoja elinkeinohankkeita, kuten Satama-areena ja XAMKin uusi kampusprojekti, joiden uskotaan tuovan mukanaan myös taloudellista hyvää tulevaisuudessa. Mainittavaa on myös se, että Kotka-konsernin tulos ja tase ovat hyvässä kunnossa, kiitos kaupungin omistamien hyvin hoidettujen voitollisten yhtiöiden. Vuoden 2021 henkilöstökertomuksesta on luettavissa positiivisia merkkejä. Työhyvinvoinnin pulssikyselyssä 92% kaupungin työntekijöistä oli ylpeitä työstään. Suurin osa vastaajista myös koki töihin menemisen tuntuvan hyvälle. He tiesivät, mitä heiltä odotetaan, sekä saivat tarvittaessa apua kollegoiltaan. Vastausprosentti oli kyselyssä jäänyt varsin vaatimattomaksi, eikä tuloksia voi siksi laajentaa koko organisaatiota käsittäviksi, mutta näistä saaduista tuloksista voidaan olla kyllä tyytyväisiä. Näin uuden kesätyökauden alussa haluan myös antaa kiitokset kaupungille sekä sen vastuuhenkilöille nuorten kesätöiden, kesätyöyrittäjyyden sekä kesätyösetelin tarjoamisesta sekä siihen liittyvästä organisoinnista. Monelle nuorelle kesätyökaupungilla on ensimmäinen kosketus työelämään ja tärkeä kokemus tulevaisuutta silmällä pitäen. Ikäväkseni joudun kuitenkin toteamaan kaupungin työntekijöiden sairaspoissaolojen olevan viime vuonna jälleen yksiselitteisesti liian korkealla tasolla. Keskimääräiset 18,2 poissaolopäivää per henkilö maksoi kaupungille yli 2 miljoonaa euroa. Sairastaminen käy kalliiksi ja voi olla inhimillisesti raskasta. Tähän kyseiseen lukuun tiivistyykin moni onnistuminen tai vaihtoehtoisesti epäonnistuminen henkilöstöpolitiikan ja johtamisen kysymyksissä. Toivon, että lukuun suhtaudutaan vakavuudella eikä yritetä mennä asiassa liiaksi koronasta johtuneiden poissaolojen taakse. Tämän lisäksi toimia työtapaturmien ehkäisemiseksi on jatkettava. Tämä on nyt uuden valtuuston ensimmäinen tilinpäätöskokous, kun istuva valtuusto aloitti toimintansa vaalien jälkeen loppukesästä 2021. Nyt kuluvaa vuotta on jo eletty puoleenväliin asti ja seuraavaksikin odotamme nähtäviksi ennusteita vuoden 2022 tuloksesta sekä ensimmäisiä arvioita siitä, miltä vuosi 2023 tulee Kotkassa näyttämään taloudellisesti sote-uudistuksen jälkeen. Kokoomus RKP-ryhmä haluaa tässä kohtaa antaa kiitokset kaupungin työntekijöille sekä kaupungin organisaatiolle tilinpäätöksen sekä henkilöstökertomuksen laatimiseksi tehdystä perusteellisesta työstä, kuten myös tarkastuslautakunnalle hyvin laaditusta arviointikertomuksesta sekä siinä yhteydessä esitetyistä perustelluista kysymyksistä.
Kokoomus RKP-ryhmä puoltaa vastuuvapauden myöntämistä ja tilinpäätöksen hyväksymistä. Kiitos. Kiitos Riina. Seuraava ryhmäpuheenvuoro. Perussuomalaisten Samuli Sipakko. Ole hyvä, Samuli. Jännittääkö? Ei kun se johtuu kaupunginjohtajasta. Vitsi. Arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut ja virkamiehet ja niin edespäin. Tilinpäätöksestä sen verran, että ennen vuoden vaihdetta puhuttiin jälleen uudesta talouden tasapainotusohjelmasta. Siihen ei tarvinnut vielä lähteä. Kuitenkin fakta on se, että se on tehtävä ennemmin tai myöhemmin. Vaikka tilinpäätös onkin ylijäämäinen, se ei tarkoita sitä, että Kotkan kaupungilla olisi hyvä taloudellinen tilanne. Tällä hetkellä näyttää kyllä paljon paremmalta kuin vielä muutama vuosi sitten. Lainakantamme on pienentynyt, ihan niin kuin tässä edellisissä puheenvuoroissa on tullut ilmiö noista raporteista. Suhteellinen velkaantuneisuusasteemme laskenut sekä kaupungin omavaraisuusaste noussut. Me perussuomalaiset olemme silti hyvin huolissamme Kotkan kaupungin tilanteesta, mutta myös hyvin huolissamme koko maailman tilanteesta, joka ikävä kyllä vaikuttaa myös meidän arkeemme täällä Kotkassa. Kotkan osalta voinemme todeta, että asukasmäärä vähenee edelleen ja väestömme samalla ikääntyy. Samaan aikaan tivataan ilmastotoimia, koska maapallo tuhoutuu, mutta toisaalta olisi suotavaa tehdä lisää lapsia tähän pian tuhoutuvaan maailmaan. Todellisuus ei aina kohtaa tilastoja, emmekä me kaikki päättäjät ole aina päätettäväksemme saapuvien asioiden tasalla. Nyt ensimmäistä kertaa moneen 10 vuoteen on muun muassa koronan ansiosta käynyt niin, että pääkaupunkiseudun suomenkielinen väestö on vähentynyt. Muuttoliike on kohdistunut Uudenmaan maaseutumaisempiin kuntiin. Tähän imuun olisi Kotkan nyt päästävä mukaan ja houkuteltava veronmaksukykyistä asukaskuntaa Helsingistä tänne päin. Tämä voi onnistua etätyömahdollisuuksia ja liikenneyhteyksiä parantamalla, esimerkiksi lisäämällä bussivuoroja. Edelleen on huolehdittava siitä, että asumiskustannukset, muun muassa veroprosentti, kiinteistövero, tonttivuokrat eivät enää nouse ja että pienten lähikoulujen ja päiväkotien verkosto pysyy vähintäänkin nykyisellä tasollaan. Tulonsiirtojen varassa elävää väkeä, muun muassa turvapaikanhakijat, kiintiöpakolaiset, sekakäyttäjät ynnä muut, olemme houkutelleet jo tarpeeksi. Myös purkukuntoisia rakennuksia on ympäri Kotkaa ja investointitarve on aivan jäätävä. Kun laadimme kunta-alan edellyttämää kaupunkistrategiaa ja lupaamme olla reiluja, lupaamme olla rohkeita ja lupaamme rakastaa kuntalaisiamme, unohdamme silti samaan aikaan laatia lapsivaikutusten arvioinnit yksi toisensa jälkeen. Lisäksi valtuustokausittain korotamme omia palkkioitamme ja toimimme täysin laatimamme kaupunkistrategian vastaisesti. Silti on muistettava, että Kotka on hyvä kaupunki. Se on puolustamisen arvoinen kaupunki ja sen ainoa pätevä puolustaja olemme me kotkalaiset, emme Kotkan perussuomalaiset, niin kuin vappupuheestani sanoi, puoluekannasta riippumatta. Vaan mitä valtuutettu Posti? Tulevaisuutemme on kuitenkin synkkä, koska uuden hyvinvointialueen aloittaessa toimintansa täydellä teholla ensi vuoden ensimmäisenä päivänä myös kuntien verotulot romahtavat. Tosin vastuutkin vähenevät tai ainakin muuttavat olennaisesti muotoa. Kummallista tosin on se, että tämän uudistuksen piti tuoda säästöjä kunnille. No, eipä taida tuoda. Tilanne tietenkin muuttuu, kun Kymsotelta palveluiden ostaminen loppuu. Sen jälkeen alkaakin uusi aikakausi ja mahdolliset uudet ongelmat. Kaupungin talous pitää sopeuttaa uuteen tilanteeseen. Tämä työ pitää aloittaa nyt, ettei tulisi enempää ongelmia. Työ olisi pitänyt aloittaa jo kauan aikaa sitten. Kaupungin taloudenpito tarvitsee jatkossakin tarkkuutta, huolellista suunnittelua, seurantaa sekä valvontaa.
Tähän on jokaisen kaupungin luottamushenkilön sekä viranhaltijan osallistuttava, kuntalaisia unohtamatta. No henkilöstökertomuksesta sen verran, että kaupungin organisaatiossa tapahtui vuonna 2021 muutoksia henkilöstömäärissä määräaikaisten työntekijöiden osalta. Merkittävin henkilöstölisäys tapahtui opetustoimen ja varhaiskasvatuksen vastuualueella. Lisäykset ovat johtuneet muun muassa koronatilanteeseen liittyvästä hankerahoituksesta sekä koronatilanteen myötä lisääntyneistä sijaistarpeista. Kaupunkimme palkkakulut nousivat miljoonia euroja, joka taas ei johtui useasta eri asiasta. Koronatilanne, luminen talvi, lisätyöt, ylityöt, oli siellä jotain ylityökieltojakin jossain vaiheessa, kuntavaalit, aluevaalit ja erilaiset hankkeet. Ainoa yksikkö, missä ei ole vuosina 19-21 tilastoitu yhtään maksettuja ylitöitä kautta lisätöitä, on nuorisotoimen yksikkö. Onko tämä jonkunlainen ongelma, tai sitten yksikkö on yksinkertaisesti niin hyvin resurssoitu, ettei odottamattomia kustannuksia tule ollenkaan? Epäilen. Tulevina vuosina eläkkeelle jää satoja kaupungin työntekijöitä, joka lisää haasteitamme enenevissä määrin. Sairauspoissaolot ovat pienen notkahduksen jälkeen tasaisesti kasvaneet, mutta siihen esimerkiksi koronan vaikutus on ollut ilmeinen. Eihän koronalla mihinkään kadonnut tai kuollut. Asia vain unohtui, kun Putin päätti lähteä naapurimaahan joukkueensa kanssa. Arviointikertomuksesta en mainitse hirveästi. Tarlan puheenjohtaja Van der Stenia on kehuttu ihan liikaa. Hän on kyllä hieno mies, en mitä sitä sano. Mutta Kotkan kaupungin tarkastuslautakunnan laatimasta arviointikertomuksesta emme puhu kuin tarkastuslautakunnan puheenjohtajan suulla. Ja sehän me kuultiinkin jo. Se on erittäin laadukas, asiallinen sekä kaikki näkökulmat huomioon ottava. Ja jälleen kerran erityiskiitokset sihteeri Juha Reihelle, jonka panos lautakunnan toimintaan ja arviointikertomuksen laadintaan on ollut merkittävä. Arviointikertomuksessa esitetään myös kysymyksiä tapahtumakeskushankkeeseen ja Backstaff Oy:hyn liittyen. Edellä mainittuun aiheeseen tulemme ottamaan kantaa vielä tämän vuoden aikana. Tietotilinpäätöksistä sen verran, jos tuota sanahirviöä moni ymmärtää, niin kaupungin arkiston toiminnassa merkittävin kehittämiskohde on sähköinen arkistointi, joka lisää myös kustannuksia asian tiimolta. Ja vaikka Kotkan kaupungilla on ollut käytössään sähköinen asianhallintajärjestelmä jo usein vuosien ajan, ei kaupungilla kuitenkaan ole käytössään sähköistä arkistointijärjestelmää. Tosin sähköistämiseen liittyy aina ongelmia ja sen haavoittuvaisuus on aivan eri luokkaa kuin paperiasiakirjojen. Uudistuksesta huolimatta Kotkan kaupungin pysyvästi säilytettävät asiakirjat ovat pääosin edelleen arkistoitu analogisina paperiasiakirjoina. Lopetan tämän jo liiankin pitkään jatkuneen puheeni Kotkan työsuojelupäällikkö Tommu Larvin sanoihin. Ollaan hereillä ja tiedostakaamme, mitä ympärillä tapahtuu. Nyt alkaa Kotkan perussuomalaisten kesä. Kiitos. Kiitos Samuli. Seuraava puheenvuoro Vasemmistoliitto ja valtuutettu Hyyryläinen. Antti, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, muut läsnäolijat ja yleisö langan päässä. Edellisissä, erityisesti kahdessa puheenvuorossa kuulimme aika paljon sellaisia perinteisiä talouden madonlukuja, uhkakuvia, haasteita, jopa kauhukuvia, mihin talous voi pahimmillaan mennä, mutta mielestäni olisi edes joskus, vaikkapa tässä tilinpäätöskokouksessa joskus aika hieman hengähtää ja ajatella asioita nyt vaikka sen arvomme rakkauden kautta, että missä ollaan onnistuttu ja mitä kaikkea hyvää meidän tilinpäätöksestä voi lukea. Elikkä se, että esimerkiksi valtuutettu Sibakov nosti tämän velkaantuneisuuden esiin, niin se on vuodesta 2017 noin 85% se aste tippunut jo reippaasti alle 70. Tämä on väistämättä positiivinen uutinen, että suunta on todellakin oikea. Ja vaikka meillä väkiluku on laskenut, niin silti velan määrä per asukaskin on merkittävästi tippunut. Ja ihan vastaavat luvut ovat myös konsernitaseen osalta. Sielläkin velkaisuus on tasaisesti laskenut. Kokoomuksen ryhmäpuheenvuorossa nostettiin esiin talouden suunnittelemisen vaikeus ja epävarmuus, koska tilastot ovat heitelleet ja arvioinnit menneet pieleen, mutta tässäkin lohduttautuisin sillä, että näihin pieleen menemisiin on kuitenkin aika selvät syyt.
eli toisaalta mitkä eivät johdu Kotkasta itsestään ja meidän toimista. Eli sote-menot ovat olleet koko ajan hyvin epävarmoja, ennustettavia ja ovat tuottaneet päänvaivaa meille, mutta nyt voimme lohduttautua sillä, että tämän vuoden jälkeen meidän taloussuunnittelussa ei enää tarvitse samalla tavalla ottaa huomioon näitä sote-menoja. Ja se suunnittelu yksinkertaistuu ja helpottuu, tämän on myös talousjohtaja todennut. Toisaalta pari vuotta sitten verotulojen ennustaminen ja vielä ehkä viime vuonnakin oli hankalaa, mutta sekään ei johdu sinänsä Kotkan omista toimista, vaan meillä on ollut näitä tulorekisterimuutoksia ja ynnä muita sellaisia, jotka on vaikeuttanut sitä verotulojen ennustamista. Tämäkin tulee helpottumaan. Ja näistä vaikeuksista huolimatta tosiaan yli 5 miljoonan ylijäämä viime vuonna ja kumulatiivinen ylijäämä merkittävästi vielä suurempi. Minusta tästä pitää olla todella tyytyväinen. Ja tähän pitää olla tyytyväinen. Se, että itse asiassa haluankin kiittää, kuten kaupunginhallituksen puheenjohtaja, kaikkia teitä, poliitikkoja siitä, että viimeisen noin 5 vuoden aikana olemme huomattavasti parempaan ja pitkäjänteisempään suunnitteluun ja parempaan yhteistyöhön kyenneet. Ne poliittiset päätökset, mitä täällä on tehty, niin niillä on oma vaikutuksensa siihen, että tulos on näinkin hyvä. Mutta vielä paljon enemmän haluan kiittää kaikkia kotkalaisia ja aivan erityisesti Kotkan henkilöstöä. Kaupunginjohtajasta aivan sinne johonkin määräaikaiseen sijaiseen asti jokaista henkilöstön jäsentä. Heidän hyvinvointi, heidän osaaminen ja heidän työpanos on se, joka takaa myös sen, että nyt meidän tulos on näin hyvä ja olemme onnistuneet tässä. Ja tämän vuoksi se, mitä tästä tilinpäätöksestä ja henkilöstökertomuksesta olisikin syytä laittaa muistiin ja tulevia talousarvioita silmällä pitäen, on se, että pidämme aivan ykkösasiana sitä, että henkilöstö voi hyvin jatkossakin, sen osaaminen on riittävällä tasolla ja myöskin, että meillä on riittävä henkilöstöresurssi siellä, missä sitä tarvitaan. Tämä on myös sellainen vetovoima, pitovoimatekijä, jolla Kotka jatkossa tulee pärjäämään. Ja sen pidemmittä puheita Vasemmistoliiton valtuustoryhmä esittää, että puollamme tilinpäätöksen hyväksymistä sekä vastuuvapauden myöntämistä hallintoa ja taloutta hoitaneille toimielinten jäsenille sekä tehtäväalueiden johtaville viranhaltijoille tilikaudelta 2021. Edelleen puollamme arviointikertomuksen, henkilöstökertomuksen ja tietotilin päätöksen sisällön hyväksymistä. Ja vielä lopuksi haluan sanoa, kun tarkastuslautakunnan puheenjohtaja valtuutettu Van der Steen pyysi palautetta työstä, niin minun mielestäni arviointikertomus oli oikein selkeä, hyvä. Siinä oli keskitytty oikeisiin asioihin ja jopa tarkastuslautakunnan puheenjohtajan puhekin oli aivan hyvän mittainen ja selkeä. Kiitos. Kiitos Antti. Seuraavaksi vihreiden valtuustoryhmä ja valtuutettu Iivonen. Tommi, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut ja muut asianosaiset. En aio toistaa kaikkea edellisissä puheissa jo toistettuja aiheita, mutta vihreä valtuustoryhmä kiittää puolestaan tarkastuslautakuntaa kattavasta arviointikertomuksesta ja jakaa tarkastuslautakunnan huolen suunniteltujen rakennusinvestointien tehokkaasta toteutuksesta ja rahoituksen suunnittelusta nyt, kun kaikki rakennuskustannukset nousevat pilviin. Muutaman erityisen noston haluan arviointikertomuksesta kuitenkin tehdä. Tarkastuslautakuntakin nostaa esille liikkuvan nuorisotyön VAUTOn onnistuneen toimintamallin ja toivonkin, että kun seuraavassa talousarviossa päätetään tämän arvokkaan työn rahoituksesta, niin vihdoinkin juhlapuheiden lupaukset lunastetaan,
nuorisoon satsataan ja jatkorahoitushankkeille myönnetään. Samoin toivoisin, että nuorison hyvän työllistämismahdollisuuden eli Work Pilotsin markkinointiin panostetaan, sillä luulenpa, että eivät kaikki tämän kokouksen läsnäolijatkaan tiedä siitä mitään. Se on kuitenkin loistava mahdollisuus, jolla yritykset, yhdistykset ja meistä jokainen yksityishenkilönä voi helposti mahdollistaa nuorille tärkeää työkokemuksen karttumista. Henkilöstökertomuksesta jäin miettimään pulssikyselyn tulosta, jonka vastausprosentti oli vain 20. Toivottavasti henkilöstö ei ollut niin uupunut, ettei edes jaksanut vastata kyselyyn. Mutta kyselyn tulos oli hyvä. Jos 87% vastaajista kokee, että työhön meneminen tuntuu hyvältä ja 92% vastaajista on ylpeitä työstä. Henkilöstömme on ihan aiheesta ylpeä työstä. Varsinkin nyt poikkeuksellisena aikoina, jolloin pandemia vaikutti kaikkien työhön monella tavalla ja tasolla. Tilinpäätöksen osalta päästiin onneksi lopulta kuivin jaloin eteenpäin, mutta väistämättä siinä jää miettimään sosiaali- ja terveyspalvelujen toimintakulujen jatkuvaa kasvua, kun sote-uudistus kuitenkin myytiin meille laskevina kustannuksina. Nyt kustannukset ovat nousseet, mutta tuntuu, että palvelujen laatu on enemmänkin laskenut. Toki kaikkeen tähänkin vaikuttaa pandemian mukanaan tuomat poikkeusolot. Kaupungin ilmastotyö näyttää lähteneen hyvin käyntiin. Kestävän kehityksen asiantuntijan aloittaessa tehtävänsä yhdessä ilmastotyöryhmän kanssa Kotka ja Kouvolan ilmasto-ohjelmaa kehittävä yhteistyöhanke on saatu käyntiin ja lähdimme mukaan ympäristöministeriön rahoittamaan hankkeeseen, jolla myös vauhditetaan ilmastotyötä. Joukkoliikenteen kilpailutuksen myötä siirrytään sähköbusseihin ja kaupungin henkilöstölle on hyväksytty kestävän liikkumisen suunnitelma. Nämä ovat askelia oikeaan suuntaan ja toivottavasti tulevaisuudessa huomioimme osaltamme vielä paremmin myös biodiversiteetin eli luonnon monimuotoisuuden. Lopuksi vielä kiitos koko kaupungin henkilöstölle, kentältä, virkamiehiin ja kaupungin valtuutetuille yli puoluerajojen. Että on yhdessä soudettu eteenpäin poikkeusoloistakin huolimatta ja tietysti kaupunginjohtaja Esa Sirviölle, joka tätä laivaa on kipparoinut. Yhdessä me selviämme näistäkin myrskyistä reiluudella, rakkaudella ja rohkeudella. Kiitos. Kiitos Tommi. Seuraava ryhmäpuheenvuoro KD ja valtuutettu Almgren. Mikko, ole hyvä. Kiitos. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, viranhaltijat ja muut kokousta seuraavat henkilöt. On aika kiittää teitä viranhaltijoita ihan jokaista, meidän hallitustamme ja valtuustoa hyvin tehdystä työstä. Tilinpäätös on tarkasti ja hyvin laadittu. No yksi ihan pieni miinus ulkoasusta kohdassa riskihavainnot tavoitepojuittain. Teksti oli siinä niin pientä, että ihan joutui suurentelemaan eikä siltikään saanut siitä oikein selvää. Mutta se on varmaan tulevaisuudessa korjattavissa, semmoinen tekninen ongelma. Kuluneen vuoden haasteet ja käänteet olivat poikkeuksellisen suuria ja merkittäviä. Merkittävä asia oli myös, että 1. elokuuta toimintansa aloitti uusi vaaleilla valittu kaupunginvaltuusto, kuten kaikki tiedämme. Kiitos myös tarkastuslautakunnalle. Niin kuin täällä on jo mainittu, te jouduitte hieman epäkiitollisen tehtävän eteen tarkastuslautakunnan kokoonpanon vaihduttua lähes kokonaan vaalien vuoksi. Koronaepidemia haittasi todellakin edelleen yhteiskuntamme ja myös kaupungin toimintaa. Korona-avustusten määräaikaisuus ja tällaiset asiat on kuitenkin hyvin tiedostettu.
Ne tulee vaikuttaa meidän budjettiin jatkossa. Tyytyväisyydellä kuitenkin voidaan todeta, että kaupungin varautumis- ja kriisivalmius on kasvanut korona-aikana. Tämä on huomioitu myös uudessa hallintosäännössä. Venäjän ja Ukrainan sodasta johtunut tilanne on vaatinut ja vaatii jatkossa myös kuntatasolla erilaisia luovia ratkaisuja ja varautumisskenaarioita nimenomaan talouden ja kyberturvallisuuden suunnittelussa. Tulevat ajat tulevat olemaan erittäin haastavia. Helppoja ratkaisuja ei ole. Hyvinvointialueuudistus pienentää kuntien tulorahoitusta merkittävästi. Huolena on, että tarkemmat valtiolle siirtyvät kustannukset ja tulot ovat vielä pitkälti hämärän peitossa. Kotkan tuloveroprosenttia jouduttiin rukkaamaan, nostimme sitä tälle vuodelle 0,5%. Ja tämä johtui Kymenlaakson kunnat yllättäneestä Kymsoten aiemmin ennakoimattomasta tarpeesta 10 miljoonien eurojen maksujen korotuksista, siis Kymenlaakson kunnille yhteensä. Suurin yksittäinen selittävä tekijä on Kotkan toimintakulujen kasvulle juuri tämä sosiaali- ja terveyspalveluiden laskutus. Ostimme palveluja Kymsotelta reilusti yli 200 miljoonalla. Ja siihen nähden ennustettavuus ja tiedonjako kyllä epäonnistuivat. Tilinpäätöskirjassa kerrotaan jopa äärimmäisistä vaikeuksista saada luotettavaa tietoa sosiaali- ja terveysmenojen kehityksestä Kymsoten puolelta. Näin ei saisi missään tapauksessa olla. Merkittävää ja myös haasteellista on, että Kymsote lakkaa toimimasta kuluvan vuoden jälkeen. Näin kuntien ohjausmahdollisuus sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestämiseen sekä tuottamiseen on jatkossa mahdollista vain tiiviin yhteistyön kautta. Suoraa omistajaohjausta kunnat eivät voi enää käyttää. Uusi aluevaltuusto ja virkakoneisto ovat tällöin avainasemassa. Maakuntauudistus toteutuu vuoden 2023 alusta ja suurin kiinnostus kaupungimme Kotkan näkökulmasta kohdistuu uuden kunnan rahoitusrakenteen muodostumiseen. Myönteistä on, että Kotkan kaupungin vuoden 2021 tilinpäätös osoittaa tosiaan tuon 5,5 miljoonan euron ylijäämää. Ja talousarvioon nähden verotuloja kertyy yhteensä yli 10 miljoonaa euroa arvioitua enemmän. Ja kaupungin omaan taseensa kertynyt ylijäämä oli 20,6 miljoonaa ja konsernitulos voidaan sanoa, että se oli erittäin hyvä. En nyt toista, se luku jo kuultiin täällä. Mutta kuitenkin sitten koko konsernin laskennallinen lainakanta asukasta kohden tilinpäätöshetkellä se oli 9 749 euroa, on se aika paljon. Väkimäärä laski, kuten kuulimme edelleen, ei olla enää muuten kovin kaukana 50 000 asukkaan rajasta. Muistaakseni kun kuntaliitos tuli aikoinaan, niin Kotkan väkiluku oli hetkellisesti yli 70 000. Väestö vähenee, ikääntyy. Rakenteelliset uudistukset ja muutokset ovat välttämättä meidän edessämme, koska muun muassa valtionosuudet, verotulot ovat riippuvaisia myös väestön määrästä. Koko Kymenlaakso menetti väestöstään lähes 1400 henkeä. Joudumme näin ollen etsimään uudenlaista talouden tasapainoa. Myönteistä on, että työllisyys parantui 3%, mutta työn kohtaanto-ongelma, siihen on myös täällä viitattu, on Kotkassa kuitenkin merkittävä. Mutta hyviä asioita. Tapahtumakeskus, Satama-areena, Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulun Kotkan kampus ovat alkaneet nousta konkreettisesti. Kantasataman osalta turvapuistohanke etenee, samoin matkustajaterminaali ja rajanylityspaikka. Tärkeitä Karhulan puolelle suunniteltuja kouluhankkeita saatiin eteenpäin ja muun muassa Katariina Nuimalan, Arto Tolsenan areenan asioita on edistetty. Akkuteollisuuden saaminen Kotkaan edistyy. Ja oli siellä pienenä mainintana, että itäinen rantarata, sekään ei ole unohdettu asia. Hyvinvointilautakunnan alaisuudessa, ja painotan nyt tätä hyvinvointilautakuntaa, siellä on nuorisotyö, liikuntapalvelut, hyvinvoinnin, terveyden sekä kulttuurin vastuualueet. Toivomuksemme on, että ne saadaan nivottua tulevaisuudessa yhä paremmin yhteen. Hedelmällinen yhteistyö näiden välillä luo tulevaisuudessa, nyt ja tulevaisuudessa merkittävää hyvinvointia kuntalaisille vauvasta vaariin. On syytä mainita myös elinvoimavaliokunta, joka oli myös siellä tarkastuskertomuksessa.
Se aloitti uutena valiokuntana toimintansa viime syksynä ja voidaan sanoa, että valiokunta on alkanut päästä työnsä ytimeen. Kuten Ilari van der Steen toteaa tarkastuskertomuksessa, valiokunnan toimenkuva on erityisen merkittävä ja laaja. Henkilöstökertomuksen osalta havainnoisimme myös sairauspoissaolon hienoisen kasvun. Se oli tosiaan se 18,2 päivää työntekijää, edellinen luku oli 16,9. Pitäisimme tätä kuitenkin aika maltillisena, kun ajatellaan näitä Kotkan kaupungin työntekijöiden ikärakennetta. Siellä on vanhenevaa ja kohta eläkkeelle siirtyvää porukkaa ja ongelmana ehkä tuleekin olemaan, miten saamme täytettyä nämä toimet ja virat sitten, kun tämä eläköityminen vaan kiihtyy. Ilahduttavaa on, että uusia yrityksiä syntyi nettona 200 kappaletta ja että Kotka nousi 3. koko maan yrittäjäystävällisyyttä vertailtaessa. Kiitokset myös kursorille näistä. Kristillisdemokraatit kiittää kaikkia asianomaisia ja koko Kotkan kaupungin henkilökuntaa hyvin tehdystä työstä. Meillä on paljon hyviä osaajia. Valtuustoryhmämme on valmis osaltaan hyväksymään vuoden 2021 tilinpäätöksen ja myöntämään vastuuvapauden kaikille niille, joita asia koskee. Kiitos. Kiitos Mikko. Ja viimeinen ryhmäpuheenvuoro, keskustaryhmän valtuutettu Klemola. Riitta, ole hyvä. Hyvät valtuutetut, arvoisa puheenjohtaja ja kokouksen seuraajat. Tämä on lyhyempi kuin Mikon. Täällä on lausuttu paljon kiitoksia eri tahoille. Yhdyn niihin. Jokainen on tehnyt hyvää työtä. Parhaansa uskon näin. Valtuutettujen tehtävä on pitää talous tasapainossa. Sehän on helpommin sanottu kuin tehty, koska haasteita on riittänyt ja riittää. Ensiksi on meistä riippumattomia yleisiä haasteita, niin kuin tämä korona. Aika paljon tiedämme sen seurauksista, hyvistä ja huonoista, ja valtion tukitoimet ovat auttaneet haasteiden voittamisessa. Kuntatalous on kestänyt paremmin kuin ajateltiin, mutta valtio on velkaantunut suuresti, mikä ei voi jatkua loputtomiin. Voi vain arvailla, miten se vaikuttaa tulevaisuudessa kuntien talouteen. Eduskuntavaalitkin ovat vajaan vuoden päässä. Kotkan taseen alijäämä on saatu katettua omilla kertaluontoisilla toimilla. Sähköosakkeiden ja työterveyden myynnillä, energian oikaisukirjauksilla, koronatuilla ja veroprosentin korotuksella. Tänään myymme Karhulan sairaalan, mutta mitenköhän pitkään pystymme tasapainottamaan taloutta kertaluonteisilla toimilla? Tällä hetkellä voimme iloita ylijäämäisestä tuloksesta sekä emossa että konsernissa, mutta Ukrainan sota tuo rajuja haasteita Venäjän pakotteiden myötä. Olemme kuulleet satamasta huonoja uutisia sekä matkailusta ja kaupankäynnistä on odotettavissa samaa. Lisääntyykö työttömyys ja taantuma taitaa olla ovella. Kymenlaakso täytyy saada Ukrainan kriisin seurauksena tuleviin itäisen Suomen erityistukitoimenpiteisiin mukaan. Siis Kymenlaakso täytyy saada Ukrainan kriisin seurauksena tuleviin itäisen Suomen erityistukitoimenpiteisiin mukaan.
Tätä on lopattu viime viikonloppuna valtiovarainministerille. Täytyy kyllä kiittää talouslukujen kanssa kamppailevia virkamiehiä ja naisia kärsivällisyydestä. Kuntayhtymä Kymsoten toiminta on ollut ennalta arvaamatonta. Mutta hyvinvointialueuudistus on kuitenkin historiallisen suuri ja tarpeellinen. Ja uusia käytänteitä muokataan varmaan vielä pitkään. Lautakuntatarkastelussa huomio kiinnittyy kuitenkin, miten hyvin muut, paitsi hyvinvointilautakunta, pysyvät talousraameissa, vaikka hekin tekivät parhaansa. Sote-uudistus helpottaa talouden tasapainottamista, kun ennalta arvaamattomat sote-menot jäävät pois. Kokonaisuutena ajatellen konsernilla menee hyvin. Siihenkään ei voi tuudittautua, koska konsernissa myös on paljon lainaa ja korot ovat kasvussa ja ihan kaikki eivät ole suojattu nousevilta koroilta. Sataman logistinen sijainti ei ole niin hyvä kuin ennen Ukrainan sotaa. Energiamarkkinat ovat myllerryksessä ja rakennuskustannukset nousseet. Edellinen valtuusto viime vuonna teki puolipakotettuna kiireisen päätöksen tapahtumakeskuksen 10 miljoonaa lisärahoituksesta kampuksen kiireisen aikataulun takia, joka ei ollutkaan sitä. Uusi valtuusto olisi saattanut muuttaa suunnitelmia, mutta sille ei annettu siihen mahdollisuutta. Myös kampuksen 10 miljoonaa lisärahoitus tehtiin ennennäkemättömällä kiireellä. Kotkaan halutaan hyvä kampus, mutta paljon ristiriitoja herättäneen tapahtumakeskuksen eteen joutuu tekemään rutkasti töitä kannattavuuden eteen, jotta herätettäisiin myös jonkun hotellioperaattorin luottamus. Investointiohjelma on raju ja meille on sanottu, että puolet suunnitellusta investoinnista pitäisi pudottaa pois. Ovatko nämä viime keväänä ennen vaaleja aika näyttävästi lehdessä esitellyt Karhulan investoinnit, siis tarkkoine rakennusvuosineen, vaalipuhetta toivottavasti eivät. Oliko ne vain tehty rauhoittamaan karhulalaisia samalla, kun Kantasatamaan investoidaan ennen näkemättömiä suuria summia? Tyytymättömyyttä tähän on kuitenkin ilmassa. Kotka tarvitseekin uusia tuottavia investointeja taloutensa turvaamiseksi. Olen vienyt eteenpäin Kotkan kaupunginjohdon aloitteita. Keskusten puoluekokous viikonloppuna puolsi muun muassa aloitetta teollisten investointien kotiuttamiseksi Suomeen. Toimintamallia, jossa otetaan investointinyrkki käyttöön mittavia investointihankkeita suunniteltaessa. Työ- ja elinkeinoministeriön johdolla valmistellaan jo investointien kiihdytyskaistaa koskevaa toimintamallia. Myös viennin vauhdittamista koskevaa aloitetta kannatettiin. Uudistuvan teollisuuden strategia on tosin vasta laadittu ja sen tavoitteenhan on, että Suomi on vuonna 2030 maailman kilpailukykyisin toimintaympäristö hiilineutraalisuuteen tähtäävälle teollisuudelle ja Kotkassa tietysti toivomme, että saamme osamme tästä. Lisäksi keskusta viime viikonloppuna, tuon nyt näitä terveisiä tuoreita, puolsi yliopistojen uusia hankkeita yliopistokeskuksiksi alueilla, joilla tällä hetkellä ei ole yliopistoa tai yliopistokeskusta, siis myös Kymenlaakson tätä yliopistokeskustatusta. Keskustan tavoitteena on koulutustason nosto ja tasapainoinen aluekehitys.
Myös hieno 3. sija yritysbarometrissa luo uskoa yrityselämän kehittymiselle. Tällaisissa huolta kantavissa, mutta kuitenkin toiveikkaissa tunnelmissa keskustan valtuustoryhmä hyväksyy vuoden 2021 tilinpäätöksen, arviointikertomuksen, tietotilinpäätöksen ja henkilöstökertomuksen. Kiitos Riitta. Näiden 4 pykälän osalta siirrymme nyt yleiskeskusteluun ja nyt on 3 pyydettyä puheenvuoroa. Ensimmäisenä valtuutettu Brask. Niina, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja otan tässä puheenvuorossa kantaa tähän henkilöstökertomukseen ja luulen, että mulla on aika hyvä käsitys ihan valtakunnallisesti ylipäätänsä henkilöstöhallintojen toiminnasta. Olen päässyt seuraamaan valtakunnallisesti eri kuntien henkilöstöhallintoa ja sen takia tämä asia nyt erityisesti minua kiinnostaa. Yksi lähtökohta hyvään henkilöstöjohtamiseen liittyy siihen, että käydään paljon keskustelua ja ennakoidaan tulevia asioita. Kotkan kaupungin toiminta henkilöstöjohtamisen näkökulmasta tukee hyvin yrityskulttuuria ja tukee myös terveitä eettisiä toimintatapoja. Nyt en löytänyt äkkiseltä, että onko Kotkan kaupungilla eettisiä ohjeita, mutta jos on, niin hyvä. Ja ehkä jos ei ole, niin voisi ehkä miettiä, että onko niille tarvetta. Mutta toisaalta Kotkan kaupungin toiminnassa ei tältä näkökulmalta ole mun mielestä mitään huomautettavaa. Nämä periaatteet lähtee johdosta ja valuu sitä kautta myös henkilöstölle, joten varmaan hyvä tarkastelukohde. Se, mikä nyt oli ilahduttavaa strategian jäljiltä, niin arvot on nostettu siinä kokonaisuudessani tosi hienosti esiin ja niin ne arvot ja meidän missiot ja visiot lähtee elämään tässä maailmassa. Muutama huomio, jotka on tullut jo tässä muissakin keskusteluissa esiin, niin on se, että määräaikaisten määrä oli hieman noussut ja taas henkilöstöluku kokonaisuudessaan on laskeva ja liittyy tähän hyvinvointialueeseen ja siihen siirtyvän henkilöstön osalta. Se, mikä tänään poistettiin listalta, se siirtosopimus, niin on asiakirja, jolla turvataan henkilöstön turvallinen siirtyminen ja sen osalta oikeudenmukainen kohtelu pitää toteutua ja sen osasta niin se on tärkeässä roolissa tämä henkilöstön siirtosopimus. Tunnetusti taas meidän kaupungin luottamushenkilöiden ja kaupunginjohdon vuorovaikutus on ollut hyvinkin sujuvaa ja nähdään, että tässä vaikutukset päätöksenteon tasolle saakka on kunnossa. Se, mikä Kotkassa on aina tunnetusti ollut vahvaa, niin on pääluottamusmiesten kanssa käyty yhteistyö ja keskustelu. Ja joskus se on hyvinkin kriittistä kantaanottavaa, mutta joka kerta niistä on päästy eteenpäin. Ja näinhän tämä on pääluottamusmiesten kanssa. Heidän tehtävä on tuoda asioita esille. Tässä tuotiin myös esille näiden sairaspoissaolojen osuutta ja se on tosiaankin mielestäni myös vähän huolestuttava. Sitä ei selitä korona, vaan nämä nousseet tuki- ja liikuntaelinsairaudet sekä mielenterveysongelmat. Ja tähän olisi mun mielestä kaupungin syytä nyt kiinnittää enenevissä määrin huomiota tulevaisuudessa. Sitten tuolta entisen työmaan kautta niin olen saanut seurata valmiusryhmätyöskentelyä sekä koronatiedottamista ja se näyttäytyi kyllä kaikkien kokonaisuuksien osalta todella hienosti. Kaikki muutokset on viety aina ennakoivasti eteenpäin ja kaikki YT:t ynnä muut palkankorotukset ja tämän tyyppiset asiat, niin ne on aina osattu hoitaa ennakoivasti. Iso kiitos kuuluu henkilöstölle ja henkilöstöhallinnolle ja johdolle, ja tosiaankin on todettava, että tämä aikakausi on ollut hyvin raskas koronasta ja näistä maailman mullistuksista johtuen, joten toivotaan kaikille tsemppiä vielä. Kiitos Niina. Seuraava puheenvuoropyyntö. Valtuutettu Frilander Paavilainen. Eeva-Liisa, ole hyvä. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Arviointilautakunnan työohjelmasuunnitelmani on ollut hieno, kunnianhimoinen ja hyvin laaja. Raportin lisäksi liitteenä on oivallinen taulukko eri väreineen kuvaamaan tavoitteiden toteutumista. Taulukko helpottaa kokonaisuuden hahmottamista.
Sivulla 10 on laadittu loistava kehikko arvioinnin aputyökaluksi ja ilmeisesti ajatuksena tarkastuslautakunnalla on ollut aiheiden tekstin ryhmittäminen. Viitekehyksen käyttö kuitenkin raportoinnissa hukkuu. Kehikon 4 osa-alueen käyttö raportoinnissa olisi ollut lukijaystävällinen tapa raportoinnille. Se olisi auttanut myös arviointia, tekevien haastattelujen struktuuria ja raportoinnin selkeyttä. Kaupunkisuunnittelun toimiala on onnistunut työssään erittäin hyvin saavuttaen hyvin tavoitteet. Menossa on monipuolisia työläitä hankkeita, mutta siitä huolimatta tavoitteissa on pysytty. Kaupungin kehittämisessä on tällä hetkellä menossa erittäin vireä kausi. Siksi voikin kysyä, että onko kaupunkisuunnittelussa tarpeeksi tekijöitä, jotta työkuorma, määrä ja laatu ei ole liian raskas yksittäisille työntekijöille. Koulutussektorilla tässä jo aikaisemminkin todettiin se, että lukio, EKAM ja XAMK ei ole saavuttanut yhteistyön tavoitteita, mikä olisi erittäin hyvä asia. Me näimme Kuopiossa, kun olimme vierailulla, missä oli nämä kaikki koulutussektorit oli samalla kampuksilla läheisyydessä ja tekivät erittäin tiivistä yhteistyötä siellä Kuopiossa. Myöskään henkilöstön täydennyskoulutus ei ole toteutunut arviointiraportin mukaan. Myöskään nuorisotyössä lähes kaikki tavoitteet on saavuttamatta, lukuun ottamatta sitä liikkuvaa nuorisotyöpistettä. Myöskin nuorisotyössä piti kehittää digitaalisia palveluja nuorison ja työntekijöiden välille, mutta ne ovat jääneet kehittämättä, joka on kysymysmerkillä, että miksei koronan aikana esimerkiksi tätä olisi voinut kehittää. E-Kotka ei ole toteuttanut myöskään asiakaspalautekyselyä, minkä tuloksi olisi käytetty palvelujen laadun parantamisessa ja myöskin vähän käytettyjen palvelujen kriittisessä arvioinnissa. Toteuttamatta jätetyn kyselyn syytä ei ole siis tässä raportissa kerrottu. Sen sijaan on kuitenkin kehitetty ympäristönsuojelun valvontaohjelma, ruokamyrkytysvalvontalomake sekä eläinlääkintähuollon valvontajärjestelmä yhdessä Haminan kanssa. Näillä huomioilla totean, että raportti oli erittäin selkeä ja luettava. Ja vielä kun minulla on tässä aikaa, niin ilmeisesti vähän ei olekaan joo. Lopetan tähän. Voin pyytää sitten uuden puheenvuoron kohta. Kiitos Eeva-Liisa, tunnollisesti noudatit 3 minuutin puheenvuoroaikaa. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Hassu. Johanna, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, valtuutetut ja muut läsnäolijat ja kuulijat. Pureudun asiaan, mitä on käsitelty jo useampaan otteeseen tänään täällä. Ja teemana on se, että henkilöstökertomuksesta selviää, että sairauspoissaolojen määrä on korkea ja kasvanut suhteessa verrokkikaupunkeihin. Sairauspoissaolopäivien määrä nousi reilulla päivällä henkilöä kohden vuodesta 2020, jolloin sairauspoissaolot olivat noin 17 päivää per työntekijä. Nyt vuonna 2021 sairauspoissaolot olivat jo yli 18 päivää per henkilö. Syitä kun mietitään, niin covidista puhutaan, mutta kyllä se on ihan keskeistä, että lyhyitä sairauspoissaoloja on noin 50%, mielenterveyshäiriöt ja sitten tuki- ja liikuntaelinsairaudet ovat pääsyyt, jotka aiheuttivat eniten sairauspoissaoloja. Mitä tämä kaikki maksaa? Viime vuonna sairauspoissaolojen kustannus sijaiskuluineen oli noin 2,6 miljoonaa euroa. Nousua edellisestä vuodesta oli 200 000. Työterveyshuollon sopimuksen mukainen kustannus on noin 480 euroa, mutta tämän mukaan, kuinka paljon sairauspoissaolopäiviä on ollut, niin summa on 544 euroa per henkilö. Eli tästä on aika helppo vetää johtopäätöksiä, mihin kannattaa satsata. Työterveyden tilastoissa huomio kiinnittyy myös työfysioterapeuttien ja työterveyspsykologien vastaanottojen vähäiseen määrään verrattuna lääkärillä käynteihin. Erona on tuhansia käyntejä. Onhan niin,
että työntekijät pääsevät näiden palveluiden piiriin ilman lääkärin lähetettä ja tietävät tästä mahdollisuudesta. On huomioitava, että ennen kaikkea työterveyshuollon tehtävä on ennaltaehkäisevä toiminta eikä vain sairauden hoito. Kysymys kuuluu, kuinka paljon työterveyshuollolla on yhteistyötä kaupungin vastuullisten tahojen kanssa poissaolojen vähentämisen keinoista, onhan työterveyshuollolta tilattu tämänkaltaisia toimia. Mutta erittäin positiivista oli havaita, että ravitsemusterapeutti ja sosiaalialan asiantuntijan palveluja on opittu käyttämään. Toivottavasti tämä trendi jatkuukin tulevaisuudessa. Koska muiden ammattilaisten kanssa yhdessä asiakkaan terveystilanteesta saadaan kokonaiskuva ja ongelmia päästään paremmin ratkomaan. Mutta mietitään sitä summaa, mikä on sovittu. 480 € per työntekijä. Riittääkö se jatkossa? Uskon, että nyt suunnitelmat ovat terävöityneet ja kun toimenpiteet tehdään oikein, niin sairauspoissaolot vähenevät. Aika tämän näyttää, toivottavasti näin positiivisesti. Kiitos kaikille. Kiitos Johanna. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Paatero. Sirpa, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, otin puheenvuoron siitä syystä, että tunnen olevani täällä yksi konkareista, jotka ovat istuneet täällä 20 vuotta ja vähän enemmän. Ja kun mietin niitä vuosia aiemmin, milloin meillä oli hyvin pitkään negatiivinen tulos vuodesta toiseen, niin ollaanhan nyt ihan erilaisessa maailmassa. Me tehdään ylijäämää, meillä on varallisuutta, jota voidaan myöskin hyödyntää. Ja jos katsoo vaikkapa vuosikatteen ja poistojen tulosta nyt verrattuna vaikka 5 vuotta sitten olleeseen tilanteeseen, niin ollaan aivan eri maailmassa. Ja mikä positiivisinta tietenkin siihen vaikuttaa se, että meillä koko kaupungissa tämä vire niin yritysten osalta, kuntalaisten osalta on toisessa asennossa. Ja se näyttäytyy myöskin tietysti sitä kautta, että meillä työllisyys on parantunut kaikissa ikäryhmissä. Pitkäaikaistyöttömyyden osalta, nuorten osalta sekä ikääntyneiden osalta. Ja mitä parempi työllisyys meillä on, sitä enemmän meillä on verotuloja ja sitä vähemmän meillä on niitä sakkomaksuja. Eli se on kyllä meidänkin kunnan ihan avainasia hoitaa eteenpäin. Tässä tulevaisuuteen varmaan joudutaan katsomaan nyt, kun se työllisyyden hoito yhä edelleen tulee enemmän toivottavasti tänne kunnan puolelle, jolloin meillä ne vastuut siitä myöskin kasvaa itsellämme, miten sitä työllisyyttä parannetaan. Mutta muutama sana tähän tietotilinpäätökseen, koska se on kiinnostava ja se on semmoinen uusi asia, mikä on vain muutamina vuosina tehty, missä tiedonhallinta, tietoturvallisuus, tietosuoja sitten tulee ajankohtaisesti käytyä läpi. Mä olen tosi ylpeä Kotkasta, että tätä tehdään. Mä olen ylpeä siitä, että Kotka on mukana näissä muun muassa taistoharjoituksessa, jota on nyt vuosittain käyty läpi, jota siis valtakunnan tasolta organisoidaan. Mietitään, miten meidän tietoturva kestää esimerkiksi palvelunoista hyökkäyksiä, miten meidän henkilöstö on koulutettu, miten meillä pystytään vastaamaan näihin kaikkiin. Toisena on olemassa tämä Judo-hanke, joka löytyy myöskin sieltä listalta, jota DVV organisoi, Digi- ja väestötietovirasto. Samalla tavalla se, että me ollaan itse mukana niissä kaikissa, mitä voidaan valtakunnan tasolta saada, ja toisaalta koulutetaan omaa henkilöstöä. Koska tulevaisuudessa tämä kyber, johon meillä myöskin tietysti turvapuisto tulee vastaamaan, mutta myöskin nämä kaikki muut asiat tulee yhä ajankohtaisemmiksi ja me joudutaan niihin vastaamaan. Mutta toisaalta, mitä parempi meillä on tietopohja niistä kaikista teknisistä ongelmista johtuvatta, mitä nyt on etenkin tuolla Kymsoten puolella ollut, niin me päästään siihen tietopohjaiseen päätöksentekoon. Me voidaan kaikki nämä tässäkin valtuustossa tehtävät päätökset paremmin pohjata, kun meillä on automatisoidut tiedonkeräysjärjestelmät, jonka kautta sitten niitä niin euroja kuin muitakin päätöksiä voidaan tässä valtuustossa viedä eteenpäin. Ja erittäin hyvä, että myöskin tässä ollaan mukana kehittämässä digitaalisia palveluita. Juuri katsoin meidän Kouvolan kanssa yhteistä OSKU-hakemusta, jossa digitaalisuutta lisätään, mutta näin lyhyesti, puheenjohtaja.
Kiitos Sirpa. Ennen kuin jatketaan puheenvuoroja, niin pidetään pieni tauko. Sitä oli pyydetty tuossa jo aikaisemmin ja palataan sitten näihin puheenvuoroihin. Kello on nyt 5:05, niin jatketaan 15 vailla.
15 vai loppuu. Jos sä käyt sanoa sen, niin me vaihdat sitten. Aha, joo. Eli sinne Karinan tilalle tulee sitten toi Niko Nurmi. Niko Nurmi. Sitten tuo Tero Flink saattaa myös lähteä aikaisemmin pois ja sinne tuli sitten Susanna Blomberg. Aika lämmin. Mitäs jos minä otan ton vissypullon tosta, mikä on vielä vapaa? Onhan siinä jahvaa. Niin, ja tuolla on yksi vielä. Eikö kaksikin? Tuolta on vissiin jo loppu. Niin. Kävit se Passatissa? Miten se ehdit? Ai sieltä löytyy. Ai siellä oli. Ai. Mihin? Ai. Juhannus. Jahas. Onko se nyt 19.45 ihan kohta? Nyt mullakin on, no niin. Jatkamme kokousta. Yleiskeskustelu pykälien 94-97 kohdalta jatkuu. Seuraava puheenvuoro, valtuutettu Brask. Niina, ole hyvä. Paina nappia. Kestää kaikki. Nyt tuli vissiään, joo. Kiitoksia puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, niin ajattelin käyttää tästä tietotilinpäätöksestä, koska se on sen arvoinen asia. Mutta nyt mulla menee vähän niin kuin valtuutettu Sipakovin puheenvuoro, että totean, että meillä on hyvin tiivis ja hyvä tietotilinpäätös, mille Sirpa äsken kertoi jo hyvät perusteet, mie en lähde nyt niitä kertaamaan, mutta tämä digitaalisuus, mitä itsekin edistän ja haluan, että digitaalisia palveluita viedään eteenpäin, niin meidän täytyy muistaa, että tällä hetkellä meillä on vielä kuntalaisia, jotka ei ihan kaikkialle pääse, ja huomioidaan myös tämä väkijoukko tässä digitaalisuuden kovasti kiireessä kehittyvässä maailmassa. Se on tulevaisuutta ja meidän pitää olla ajassa mukana, mutta nämä riskit, mitä tässä kuvattiin, niin ne on erittäin oleellisia ja ajankohtaisia. Ja koulutukseen on kiinnitetty huomiota, niin kiitos tästä tietotilinpäätöksestä, tämä oli hyvä. Kiitos Niina. Seuraava puheenvuoro, valtuutettu Frilander Paavilainen. Eeva-Liisa, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut.
Tässä arviointikertomuksessa on yleisesti otettu kantaa niin korona-aikana saavutettujen säästöjen positiiviseen vaikutukseen kaupungin taloudessa. No se on hyvä asia tietenkin. Kuitenkin osuvasti niin arviointilautakunta suhtautuu kriittisesti siihen, että korona-aikana on tingitty työllistämisestä siitä huolimatta, että ympäristötoimialalla esimerkiksi juuri mitään tavoitetta ei ole saavutettu henkilöstövajauksen ja suuren vaihtuvuuden vuoksi. Eli ympäristösuojelu ja ympäristöterveydenhuolto kärsivät henkilövajauksesta ja henkilöstön vaihtuvuudesta. Sitten myöskin kaupungissa on tingitty myös henkilöstön täydennyskoulutuksesta kaikesta hyvästä huolimatta ja kehittämisestä esimerkiksi varhaiskasvatuksen osalta. Juuri koulutus olisi ollut mahdollista koronan hiljennettyä niin kuin muuta toimintaa. Ja sitten vielä yksi havainto arviointikertomuksesta. Tämä Hyvinvoiva Kotka-hanke kiinnittää huomiota kotkalaisten elintapasairauksien ennaltaehkäisyyn ja olemme esiintyvyydessäni Suomen kärkikaupunkeja. Näiden sairauksien ennaltaehkäisy tarvitsee ihmisen omaehtoista tekemistä niin liikunnan, kulttuurin kuin ravinnon suhteen. Myöskin ikäihmisten neuvoston ja vammaisneuvoston suunnitellut poliittisten päättäjien ja virkamiesten tapaamiset jäivät toteutumatta jo toistamiseen. Tähän asiaan on kyllä nyt tänä vuonna puututtu positiivisesti. Hän olisi voitu vaikka verkossa niin toteuttaa tai koronaturvallisesti nämä tapaamiset. Tarkastuslautakunta kiittelee tätä osallisuusohjelmaa, niin kuin me kaikki me tiedetään, että se osallisuusohjelma niin on virkistänyt ja aktivoinut niin kuntalaisia merkittävästi. Kiitos Eeva-Liisa. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Pardi. Juuhan, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ensiksi haluan kiittää kaupungin työntekijöitä, johtoa siitä, että saatiin aikaiseksi hyvä tulos sekä kaupungissa että kaupunkikonsernissa. Sen ikävä puoli tietysti oli se, että siihen osaltaan päästiin veronmaksajien kustannuksella. Se nyt tosin ei ollut suurin osallinen tekijä, mutta kuitenkin johtui tästä epävarmuustekijöistä, mitkä kävi ilmi Riinan puheesta oikein hyvin. Tarkastuslautakunnan tärkein tehtävä on arvioida kaupungin toiminnan tuloksellisuutta ja tarkoituksenmukaisuutta. Kuten tiedämme, niin tarkastuslautakunta otti vauhdista kapulan vastaan. Kun siirryin itse suoraan kaupungin hallitukseen, niin syntyi tietysti tämmöinen pieni jääviystilanne, että ei voi hirveästi neuvoa seuraajia näissä asioissa. Mutta sen haluan sanoa, että hyvin on otettu kapula vastaan, on tehty ansiokasta työtä, johon on paneuduttu oikein hyvin. Kiitos hyvästä arviointikertomuksesta. Joku sana tästä kuntabarometrista vielä. Siitä haluan kiittää kaupunkia ja meidän elinkeinoyhtiötä tämän hyvän yritysilmapiirin aikaansaamisesta. Siihen ovat yrittäjät kiinnittäneet huomiota ja antaneet kiitoksensa hyvin ansaitusta tehdystä työstä. Tämä harjoitettu elinkeinopolitiikka parhaimmillaan poistaa yrittäjyyden esteitä, edistää investointeja ja houkuttelee uusia investointeja. Tässä ilmapiirissä on hyvä jatkaa. Kiitos. Kiitos Juhan. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Holmberg. Mia, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Mekin yhdyn näihin moniin kiitoksiin, joita on annettu, mutta haluaisin vähän suunnata myöskin tuohon tulevaisuuteen, eli tähän ennaltaehkäisyyn, näihin sairauspoissaolojen ennaltaehkäisyyn, kun on puhuttu mielenterveysongelmista ja tuki- ja liikuntaelinongelmista. Pirkko Lahti, joka on meidän mielenterveysseuran aivan maailmanlaajuinen guru, sanoi tässä muutama viikko sitten haastattelussa TV:ssä, että parasta mielenterveyden ongelmien hoitoa ja ennaltaehkäisyä on kävely. Yksinkertaisesti kävely. Ja sitten taas tiedän yli 40-vuotisen urani ajalta, että parasta tuki- ja liikuntaelimistön
sairauksien ja haittojen ennaltaehkäisyä on liikunta ja liike, ja erityisesti terveysliikunta, joka pitää tavallaan nämä rajat terveellisinä. En puhu huippu-urheilusta enkä tulosurheilusta. Kiitos Mia. Yleiskeskustelu asiasta päättyy. Siirrytään pykälien yksityiskohtaiseen käsittelyyn. Otetaan ensin käsittelyyn pykälä 94, tilinpäätös 2021, päätösehdotus sivulla 9. Ehdotus kuuluu: valtuusto hyväksyy vuoden 2021 tilinpäätöksen ja myöntää vastuuvapauden kaupungin hallintoa ja taloutta hoitaneille toimielinten jäsenille ja tehtäväalueiden johtaville viranhaltijoille tilikaudelta 1.1.–31.12.2021. Avaan keskustelun. Ei pyydettyä puheenvuoroja, joten valtuusto hyväksyy tilinpäätöksen. Siirrymme pykälään 95, eli arviointikertomus, päätösehdotus sivulla 13. Valtuusto merkitsee arviointikertomuksen vuodelta 2021 tiedoksi. Lisäksi valtuusto pyytää kaupunginhallituksesta selvityksen vuoden 2021 arviointikertomuksessa esitettyjen havaintojen sekä suositusten käsittelystä ja toimeenpanosta kaupunginhallinnossa lokakuun loppuun 2022 mennessä. Avaan keskustelun. Ei pyydettyä puheenvuoroja, joten tämä tulee valtuuston päätökseksi. Siirrytään pykälään 96, tietotilinpäätös, päätösehdotus sivulla 14. Valtuusto merkitsee tiedoksi vuoden 2021 tietotilinpäätöksen. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä tulee valtuuston päätökseksi. Siirrytään pykälään 97, henkilöstökertomus 2021. Päätösehdotus sivulla 16. Valtuusto merkitsee tiedoksi vuoden 2021 henkilöstökertomuksen. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä tulee valtuuston päätökseksi. Ja nyt, mikäli talousjohtaja Pietu Mänttäri, henkilöstöjohtaja Minna Uusitalo, haluatte poistua, niin saatte poistua. Mikäli haluatte jäädä kuuntelemaan meidän mielenkiintoisia keskusteluja, niin saatte toki jäädä. Kiitos Minna ja Pietu ja mukavaa kesää. Siirrymme pykälään 98, humanitaarisen avun antaminen Ukrainan valtiolle ja väestölle, lisämäärärahan myöntäminen. Päätösehdotus sivulla 19. Valtuusto päättää myöntää 50 000 € lisämäärärahaa hyvinvoinnin ja terveyden vastuualueen käyttövarausmäärärahaan kustannuspaikalle 3331 HYTE-avustukset. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä tulee valtuuston päätökseksi. Pykälä 99 poistimme listalta. Siirrytään pykälään 100. Hyvinvointikertomuksen vuosiraportti 2021. Päätösehdotus sivulla 28. Valtuusto merkitsee tiedoksi valtuustokauden hyvinvointikertomuksen vuosiraportin 2021. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoro, pyyntö, valtuutettu Jäntti. Karina, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Kertomuksessa oli jonkin verran huolta nostattavia asioita, ja tässä nyt nostan esille niistä ihan vaan muutamia. Kodin ulkopuolelle sijoitettujen lasten määrä on huolestuttava, etenkin koska sijoitettujen lasten määrä on korkealla kaikissa ikäryhmissä verrattuna koko maahan. Päihteiden käyttö on alueellamme suurta huolta herättävää ja vaatii pikaisia toimenpiteitä. Tulokset vauvaperheissäkin olivat ristiriitaisia. Jaksaminen on ollut kovilla, mutta silti ollaan tyytyväisiä perhe-elämään. Vauvaperheissä oli myös paljon taloudellisia huolia, ja nykyisen inflaation myötä tämä ei tule jatkossa ainakaan helpottamaan. Pandemian hoidossa tuntuu koituneen etenkin nuorille ja nuorille aikuisille kova hinta. Ihan valtakunnallisestikin tarkasteltuna yläluokkalaisten ja sitä vanhempien hyvinvointi on romahtanut. Hengästyttävän liikunnan harrastaminen on vähäistä ja ylipaino on kasvussa.
Kotona asuvien 75 vuotta täyttäneiden osuus on Kotkassa hieman noussut. Tämä ei valitettavasti kuitenkaan kerro, minkä kuntoisia vanhuksia meillä asuu kotona, eikä se sitä myöten ole myöskään valitettavasti välttämättä meidän vahvuutemme. Meillä on iso työ saada tämä laiva kääntymään, mutta onneksi asiaan on kiinnitetty huomiota. Nyt on ollut aika miettiä, ovatko kaikki keinot olleet onnistuneita ja oikeita ja miten niitä voidaan jatkossa kehittää, jotta päästään parempaan lopputulokseen. Siihenhän sitten tämä tuleva hyvinvointistrategia tietenkin pyrkii. Kiitos. Kiitos Karina. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Eerola. Lauri, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, läsnäolijat ja muut kokousta seuraavat. Ihan lyhykäisyydessä myös tuohon hyvinvointikertomuksen vuosiraporttiin, niin kuin edellisessä puheenvuorossa tuli jo puheeksi, siellä tulee ilmi paljon taas negatiivista asiaa. Tuossa tuli puheeksi, että melkein ne mittarit, mitkä siellä ovat, niin mittaa negatiivista asiaa. Siellä kysytään pahoinvointia ja liikkumattomuutta ja näin päin. Ehkä voisi tulla toisenlainen kuva, jos kysyttäisiin toisinpäin, että kuinka paljon voidaan hyvin ja ollaan tyytyväisiä elämään ja näin päin pois. Ja antaisiko sitten parempaa kuvaa. Toki varmaan nämä mittarit on valtakunnallista, sen mukaan tietysti meidänkin on mentävä, mutta ehkä siltikään en olisi noin huolestunut siitä tilanteesta, mitä täällä on, että valtaosa kuitenkin ja suurvaltaosa ihmisistä on ne nuoria tai työssä käyviä tai työikäisiä tai sitten senioreita, niin varmaan aika positiivisella mielin on. Valmistelijat on tehnyt tarkkaa ja perinpohjaista työtä tehdä tätä raporttia ja sieltä varmasti sen tiedon löytää, mitä tarvitsee etsiä, jos vaan malttaa oikein perinpohjaisesti sinne perehtyä. Mutta ehkä tällaiselle valtuutetulle, jolla on järki kohtuullisen pieni, tai sitten ihan tavalliselle kuntalaiselle, kuka on kiinnostunut asiasta, niin tämä vuosikertomus tai raportti, niin sieltä puuttuu, minun mielestä tästä ryhmässäkin oli puhetta, että sellainen tiivistelmä ja selkeä yhteenveto, että mihin suuntaan ollaan menossa. Ei ehkä nyt ihan pöytäkirjaa kirjattavaksi toiveeksi tällaista, mutta ajatuksen tasolla niin tällainen yhteenveto ja tiivistelmä voisi olla ihan hyvä ja mikä antaisi nopeasti tai sellaisella lyhyemmälläkin perehtymisellä niin jonkunlaisen kuvan, että missä mennään ja mihin ollaan menossa. Sellainen ajatuksen tasolla. Ehkä se sitten on, jos ei se tässä raportissa ollut, niin sitten siinä hyvinvointikertomuksessa, sitten, mikä jossain valtuustokauden vaiheessa tulee meille kuultavaksi, niin sielläpä sitten vaikka voisi olla sellainen. Ja kiitokset. Kiitos Lauri. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Kurttila. Mia, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kokousta seuraavat läsnäolijat. Meillä on käsillä hyvinvointikertomus 2021 vuosiraportti, joka antaa kattavan kuvan kuntalaisten terveydestä ja hyvinvoinnista ja niiden eteen tehdyistä toimista täällä Kotkassa. Vuosiraportti on koostettu Hyvinvoiva Kotka-ohjelman päätavoitteita ja Kotkan kaupungin kaupunkistrategiaa mukaille. En ala toistamaan kertomukseen koottuja laajoja huomioita, mutta totean, että pidetään huoli tähän johtopäätösosioon kootuista positiivisen kehityksen elementeistä ja toisaalta toivon, että erityinen huomio meillä päätöksentekijöillä kohdentuu tietoa perustuen siihen, että aktiivisilla toimilla löydämme keinoja muun muassa lasten ja nuorten terveellisten elintapojen edistämiseen, turvallisten elinolojen kasvun ja oppimisen tukemiseen, nuorten ahdistuneisuuden lievittämiseen, nuorten työikäisten ja ikääntyneiden päihteettömän elämäntavan edistämiseen sekä ikääntyneiden yksinäisyyden vähentämiseen. Ja kuten tässäkin salissa moneen kertaan tänään on todettu, niin hyvä mielenterveys on kaiken hyvinvoinnin ja terveyden perusta. Arkiympäristö on hyvinvoinnin ja turvallisuuden lähteenä erittäin merkittävä ja siksi meidän valtuutettujen onkin tärkeää kiinnittää huomiota kuntalaisten elinympäristön henkiseen ja fyysiseen turvallisuuteen, koettuun hyvinvointiin ja tekemiemme päätösten seurauksiin näiden osalta. Kiitos Mia.
Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Frilander, Paavilainen. Eeva-Liisa, ole hyvä. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Miksi käytän tämän puheenvuoron on se, että haluan kiinnittää huomiota 8-9-vuotiaisiin nuoriin nimenomaan siitä näkökulmasta, että oppivelvollisuuden laajentaminen on toteutettu Suomessa ja missä mennään 8-9-vuotiailla lapsilla, jotka ovat peruskoulun viimeisen luokan jälkeen, niin luokkalaisella, joo, jotka ovat siirtymässä sitten toisen asteen koulutukseen, eli järkeviin käsiin peruskoulun jälkeen. Eli 8-9-vuotiailla, niin 8-9 luokkalaisilla, anteeksi, siis 8-9-vuotiailla peruskoululaisilla, ei kun luokkalaisilla, 8-9 peruskoulussa olevalla luokalla kokee terveyden tilansa huonoksi 26,5% näistä 8-9 luokkalaisista, eli peruskoulun viimeisillä portailla. 6% tupakoi, 4% nuuskaa, 33% vain heistä harrastaa 1 tunnin liikuntaa viikossa. 18% on ylipainoisia, 11% ei ole, 11% ei ole yhtään läheistä, 13,5% ei koe koulussa, että he ovat tärkeitä koulussa tai omassa luokassa, ja 18% ahdistuneisuutta. Ja nyt jos ajatellaan, että tämän tyyppinen nuori, niin sitten suurin piirtein 12-vuotiaana, 13-vuotiaana, niin jää ilman mitään koulutuspaikkaa, elelemään johonkin ei mitään, niin se on aika huono asia ja siksi niin oppivelvollisuuden laajentaminen on ollut erittäin hyvä asia. Opetuspäällikkö on kertonut, että Kotkassa tämä laajentamisprosessi on mennyt erittäin hyvin ja pudokkaita on ainoastaan muutama tässä ikäluokassa. Eli prosessit on kehitetty loistavaksi täällä Kotkassa. Siksi halusin käyttää tämän puheenvuoron. Kiitos Eeva-Liisa. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten valtuusto merkitsee tiedoksi hyvinvointikertomuksen vuosiraportin 2021. Siirrytään pykälään 101, valtuustokauden 2021-2025 hyvinvointisuunnitelma. Päätösehdotus sivulla 145 ja päätösehdotuksessa valtuusto hyväksyy valtuustokauden hyvinvointisuunnitelman 21-25. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Hyyryläinen. Antti, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Hyvinvointisuunnitelma on laaja, tärkeä paperi ja se on mielestäni hyvin laadittu. Siinä on sellainen ehkä suurin ongelma on se, että nyt kun meillä on siirtymässä nämä TE-palvelut ja ne koskee tämä siirros hyvinkin montaa asiaa, mikä myös siellä hyvinvointisuunnitelmassa on, niin hyvinvointisuunnitelmasta loistaa poissaolollaan oikeastaan varautuminen ja hyvinvointiasioiden tekeminen sen jälkeen, kun tämä TE-palvelut ovat siirtyneet kunnalle. Syy on ihan ymmärrettävä, koska lainsäädäntökin asiasta on vielä kesken ja oikeastaan vähän nyt seilataan ilman selkeää suuntaa sen asian suhteen. Ja ihan vaan tämän ikään kuin puutteen tai välttämättömän puutteen vuoksi, kun ollaan tekemässä kuitenkin vuoteen 2025 asti suunnitelmaa, niin esitän tällaisen sinne päätösehdotukseen tällaisen seuraavan lisäyksen. TE-toimintojen siirtoon liittyvän lainsäädännön valmistuttua valtuusto käsittelee suunnitelman uudestaan ja päivittää tarvittaessa sitä näiltä osin. Eli sinne päätösesitykseen. Ja olen lähettänyt sen kirjallisena juuri äsken ainakin kokouksen sihteerille. Kiitos. Okay. Kiitos Antti. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Kurttila. Mia, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Viitaten myöskin tuohon Hyyryläisen
lisäykseen tähän päätösesitykseen, niin totean, että tämä hyvinvointisuunnitelmahan on laadittu tutkimus- ja tilastotietoa hyödyntäen ja osallistavalla prosessilla, ja laatimiseen on osallistunut laajasti kaupunginjohtajan nimeämä hyvinvointiryhmä, jossa on ollut edustettuna kunnan eri toimialat, KYMSOTen ja järjestöjen edustajat, lisäksi vaikuttamistoimielimet ja hyvinvointilautakunta. Tässä kohtaa haluankin osoittaa kiitoksen tästä osallistavasta prosessista hyvinvointijohtaja Kati Homaselle ja kaikille muillekin osallisille. Jos jostakin sen lisäksi, että tämä työllisyysasian puuttuminen täällä niin sanotusti loistaa poissaolollaan, niin muuta kritiikkiä olen itse saanut tätä suunnitelmaa koskien kuulla, niin se on liittynyt siihen, että dataa tässä on niin paljon. Hyvinvointisuunnitelma on kuitenkin lakisääteinen asiakirja, jonka laatiminen tulee tehdä nojaten tähän paikalliseen, alueelliseen ja kansalliseen tietoon ja ohjelmiin. Ja tavoitteiden siirtäminen konkretiaksi kuntalaisten arkeen edellyttää kuntalaisten ja kunnan työntekijöiden kuulemista ja osallistamista, kunnan eri hallinnonalojen, sidosryhmien ja hyvinvointialueen saumatonta yhteistyötä, aktiivisia toimenpiteitä ja niiden toteutumisen seurantaa ja arviointia. Lisäksi tietenkin päätöksentekijöiltä painopisteiden valitsemista ja resurssien kohdentamista olosuhdemuutosten edellyttämällä tavalla. Hyvinvointialueiden aloittaisi toimintansa työllisyyspalvelujen siirtyessä kuntaan, sosiaali- ja terveysalaa ja työllisyyttä koskevien lainsäädäntöuudistusten myötä uudet vastuujaot tulevat varmasti muokkaamaan ja suuntaamaan kunnan hyvinvointi-, osallisuus-, terveys- ja turvallisuustyötä sekä edellyttämään jatkuvaa seurantaa ja resurssien ohjauksen linjaamista meiltä päätöksentekijöiltä. Meidän valtuutettujen on syytä pitää kirkkaana mielessä, että edellä mainituista suurista muutoksista huolimatta kunnan lakisääteinen tehtävä edistää hyvinvointia ei tule muuttumaan, vaan sen merkitys poikkihallinnollisena työnä pikemminkin korostuu ja toivottavasti tämän hyvinvointisuunnitelman toimenpiteiden myötä myös kehittyy entistä vaikuttavammaksi. Hyyryläisen lisäysehdotukseen liittyen niin kannatan sitä. Kiitos Mia. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Jäntti. Karina, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Paljon oli hyviä painopisteitä tässä suunnitelmassa ja minusta oli etenkin tosi hienoa nähdä ikäihmisten tunnistettuja tarpeita, joita on muun muassa yksinäisyys. Meidänkin seuraa nyt, että miten tämä monimuotoinen yhteisöasuminen ikäihmisille lähtee kehittymään käytännössä. Nyt vähän niin kuin Holmbergin lainatakseni, niin oli hienoa nähdä liikunnan painoarvon nostaminen näin korkealle, sillä on tutkitusti merkitystä ihmisen fyysiseen ja henkiseen hyvinvointiin. Etenkin lapsuudessa opitut terveelliset elämäntavat kantavat pitkälle hedelmää, ja myös myöhemmin aloitettu terveyden edistäminen on rahanlaittoa pankkiin. Ja loppujen lopuksi auttaa ennaltaehkäisemään monia tekijöitä, jotka kuormittaa myöhemmin muun muassa terveydenhuoltoa. Yksi huoli heräsi näissä sähköisten palvelujen digituesta vanhuksille, että suurin haaste lienee tavoittaa ne ikäihmiset, joille tämä sähköisten palvelujen käyttö on hankalaa tai oikeastaan olematonta. Meillä on yllättävän paljon ihmisiä ilman verkkopankkitunnuksia. Ei mulla muuta tähän, kiitos. Kiitos Karina. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Mielonen. Joona, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Otin puheenvuoron puhuakseni samasta asiasta kuin valtuutettu Hyyryläinen. Olen itse ollut työllisyydenhoidon kanssa paljon tekemisessä nyt päättäjänä ollessani tämän 10 vuoden aikana ja puheenjohtajan kanssakin aikoinaan siellä upeassa ja mahtavassa työllisyystoimikunnassa toimittiin ja jonkinnäköinen tilannekuva siitä on ollut, että mikä tässä työllisyydenhoidossa on ollut ongelma. Ja yksi isoin ongelmahan on ollut se, että kunnilla on ollut vastuulla nimenomaan pitkäaikaistyöttömyys ja sitten taas TE-hallinnon alasena on ollut kaikki työttömät ennen tulemista niin sanotusti pitkäaikaistyöttömäksi. Ja nyt hyvä kehitysaskel on otettu siinä mielessä, että jatkossa sitä rajapintaa ei mene työttömien välillä. Mutta samalla meillä on huolestuttava kehitys siinä mielessä, että meillä samalla siirtyy työttömyydenhoito kunnille, missä on hyviä puolia siinäkin, mutta sosiaali- ja terveyspalvelut on siirtynyt maakunnille. Ja nyt tämä rajapinta tulee kulkemaan sitten kuntien ja maakuntien
tai hyvinvointialueiden välillä. Ja kun tiedetään, että pitkäaikaistyöttömyydessä, jonka kustannukset nimenomaan näkyy näissä sakkomaksuissa, niin suurin osa, taisiko olla luku 2/3 näistä työttömistä vaatii jonkinnäköistä sosiaali- ja terveyspalvelua tai kuntoutusta edistääkseen hänen työllisyyttä. Niin ymmärretään, että tästä työllisyyden hoidosta, kun puhutaan pitkäaikaistyöttömyydestä, niin sosiaali- ja terveyspalvelut on keskiössä. Ja on todella huolissani siitä, että tällä hetkellä ei näytä olevan vielä mitään täysin selkeää kuvaa siitä, että kuinka pitkäaikaistyöttömien sote-palvelut jatkossa tulee hoidettua yhteistyössä hyvinvointialueiden kanssa. Eli tämä on sellainen asia, jonka me haluamme nostaa esille, jotta me oltaisiin myös kuntana aktiivisia siinä, että hyvinvointialueen kanssa yhdessä tehdään näitä suunnitelmia, että me saadaan ne palvelut työttömän näkökulmasta toimimaan yhden luukun periaatteella, ettei nämä rajapinnat näy työttömälle. Eli kannatan siis Hyyryläisen tekemää esitystä. Tähän tulee pureutua heti, kun vaan pystytään, ja tehdä taustalla aktiivista työtä. Ja sitten nostaisin myös saman kuin Iivonen aikaisemmin, eli tämän Vauton toiminnan vakinaistaminen, niin on hienoa, että täällä on nyt lisätty, että tämä Vauton toiminta tulisi vakinaista, ja tähän tarvitaan matkailuauto. Ikävää, että se on tällaisessa konditionaalimuodossa. Kyllä meidän pitäisi vaan päättää, että se vakinaistetaan. Kiitos. Kiitos Joona. Ei enää pyydettyjä puheenvuoroja. Keskustelun yhteydessä on tullut yksi lisäysehdotus valtuutettu Hyyryläiseltä. Tätä ehdotusta on myöskin kannatettu. Ja tämä lisäys kuuluu näin: TE-toimintojen siirtoon liittyvän lainsäädännön valmistuttua valtuusto käsittelee suunnitelman uudestaan ja päivittää tarvittaessa sitä näiltä osin. Ja kysyn nyt, onko valtuusto yksimielinen vai pitääkö meidän äänestää? Katson sinne lähinnä. Vaikuttaa siltä, että olemme yksimielisiä. Asia selvä. Valtuutettu Hyyryläisen tekemällä lisäyksellä valtuusto hyväksyy valtuustokauden hyvinvointisuunnitelman 2021-2025. Siirrytään pykälään 102. Karhulan asemakaavan muutosehdotus, Karhulan alakoulu. Ja mulla nyt näyttää tässä listassa, että olisi peräti sivulla 373, kun siirryin tuosta paperilistasta sähköiseen listaan, ja täällä päätösehdotus on, että valtuusto päättää hyväksyä asemakaavan muutoksen Karhulan alakoulukaava numero 0121 koskien 33. kaupunginosan Rauhalan puisto, urheilualue, autopaikkojen korttelialue sekä katualueet kaupunkirakennelautakunnan ehdottamalla tavalla sekä lausuntoihin ja muistutuksiin annetut vastineet. Avaan keskustelun. Valtuutettu Kekkonen. Olli, ole hyvä. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Sinänsä itse kaavamuutosehdotukseen ei ole mitään sanottavaa, vaan siihen, että sieltä puuttuu edelleenkin lapsivaikutusten arviointi, mitä ei ole tehty vielä missään vaiheessa. Kovasti odotan, että missä vaiheessa se tehdään. Kiitos. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten valtuusto hyväksyy asemakaavan muutosehdotuksen Karhulan alakoulun osalta. Ja sitten seuraava pykälä 103, eli vastaus valtuustoaloitteeseen Kotka mukaan Suomen malliin ja hakemaan OKM:n peruskoululaisille maksuttomat harrastukset koulupäivän rahoitusta, ja samalla otetaan harrastepassisovellus käyttöön. Ja päätösehdotus sivulla 456. Valtuusto merkitsee vastauksen valtuustoaloitteeseen tiedoksi. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten valtuusto merkitsee vastauksen valtuustoaloitteeseen tiedoksi. Siirrytään pykälään 104. Vastaus valtuustoaloitteeseen lasten ja nuorten hyvinvoinnin ja elinvoiman turvaamiseksi. Päätösehdotus sivulla 460, eli valtuusto merkitsee vastauksen valtuustoaloitteeseen tiedoksi. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten valtuusto merkitsee vastauksen tiedoksi. Siirrytään pykälään 105. Vastaus valtuustoaloitteeseen hankintojen kriteereistä lautakuntia varten.
Päätösehdotus sivulla 469. Valtuusto merkitsee vastauksen valtuustoaloitteeseen tiedoksi. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten valtuusto merkitsee aloitteen vastauksen tiedoksi. Siirrytään pykälään 106. Vastaus valtuusto- ja kuntalaisaloitteisiin Lenin-patsaan poistamiseksi. Ja aika moniosainen on tämä käsittely, mutta valtuusto päätösehdotus sivulla 479, eli valtuusto merkitsee vastauksen valtuustoaloitteeseen tiedoksi, niin kirjallisen puheenvuoropyynnön pykälään on pyytänyt valtuutettu Mielonen, joten Joona, ole hyvä. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät ystävät. Edellisessä kokouksessa, jossa tätä valtuustoaloitetta on käsitelty, niin varmaan aika hyvin ollaan argumenttipankit niin sanotusti tyhjennetty. Veikkaan, että ei ihan hirveän yksityiskohtaisen keskustelu siinä mielessä tarvitse lähteä, mutta kommentoin nyt tätä uutta vastausta kuitenkin, koska se on tässä se, mikä on muuttunut, ja lopulta teen sitten palautusesityksen. Ensinnäkin on todettava, että ottaen huomioon, että palautuksen ensimmäinen kommentti, jolla se palautukseen viimeksi lähti, niin piti sisällään, että patsas säilytetään paikallaan, niin on erikoista, että vastaus on nyt tämän esityksen vastainen. Toinen on, että tämä vastaus on itsessään jo ristiriitainen. Samanaikaisesti siellä todetaan, että pitää löytää kompromissi ja että asia ei ole yksiselitteinen, mutta lopputulos on kuitenkin, että päädytään ääriratkaisuun. Toinen, mikä pisti silmään, oli, että tässä nostettiin tällainen asia kuin, että kotka voidaan nähdä kummajaisena, jotenkin niin kuin perusteluna siihen, että patsas pitäisi poistaa. Kummajaisuushan on synonyymi mun mielestä erikoisuudelle, ja on kyllä vaikea kuvitella, että nykyään ainutlaatuinen erikoisuus Suomessa olisi jotenkin meille haitaksi, pikemminkin päinvastoin, varsinkin kun se nerokkaasti käännetään meille voitoksi. Toisaalta päätöstä nyt siirrosta ollaan tehty ilman hintaa. Tuossa aikaisemmin keskusteltiin paljon siitä, että kuinka tarvii alkaa talouden tasapainottaminen, tilanne näyttää huonolta. Samat ihmiset, jotka todennäköisesti kannattaa tämän patsaan siirtämistä, kannattaa nyt vapaan mandaatin antamista niinkin tärkeälle asialle kuin patsaan siirtäminen. Tilinpäätöspuheissa peräänkuulutettiin tosiaan jotain muuta, jota tässä ollaan nyt sitten ilmeisesti toimimassa vähän eri tavalla. Ilmeisesti niin tärkeä juttu. Historian kirjoitusaloitevastauksessa myöskin osittain virheellinen. Sitähän on puhuttu paljon tätä taustaa myöskin perusteluna, että Moskova olisi pakottanut patsaan tuomisen, mutta alkuperäinen ajatus on lähtenyt kuitenkin kotkalaisilta, piti siitä tai ei. Et ehkä niin kuin eniten tässä on ottanut osumaa sitten Tallinna, joka on käytännössä ilman omaa päätösvaltaansa joutunut patsaan luovuttamaan. Mutta historian kirjoitus tässä kohtaa on siis käytännössä epätarkka. Mutta ehkä ikävin asia tässä kuitenkin on se, että ensimmäisen vastauksen äärimmäisen hyvä johtopäätös on nyt vaihdettu. Siellä sanottiin näin, että symbolina merkityksen muuttumiselle ja uudelle ajattelutavalle ja muistomerkin siirtämiseen ei niin ikään tulisi käyttää resursseja, vaan suunnata mahdolliset panostukset Venäjän sortotoimenpiteiden uhrien auttamiseen tällä hetkellä Ukrainassa. Ja konkreettiset avustustoimenpiteet ovat nyt Ukrainassakin symboleja tärkeämmät. Ja aika on näköjään loppunut, niin koska kaipaan tätä nerokasta vastausta, jonka Hannonen aluksi oli tehnyt, niin esitän, että palautetaan tämä asia valmisteluun siten, että Lenin-patsas säilytetään nykyisellä paikalla. Patsaan yhteyteen pystytetään patsaan historiasta ja taustoista kertova opastaulu. Säästyneet siirto- ja varastointikustannukset ohjataan ukrainalaisten hyväksi. Kiitos Joona. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Almgren. Mikko, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja arvoisat valtuutetut, viranhaltijat ja muut asiaa seuraavat. Ensinnäkin kiitos kaupunkisuunnittelujohtaja Markku Hannoselle asian valmistelusta ja hyvästä pohjustuksesta.
Olemme samaa mieltä, että muistomerkki on syytä poistaa nykyisestä esillepanosta ja samalla on tarpeen huolehtia, että muistomerkkiin liittyvää historiallista merkitystä ei peitetä. Eli emme kannata Joona Mielosen palautusesitystä. Puiston uudelleen nimeäminen on tuotu Juhani Pekkolan valtuustoaloitteessa myös esiin. Sain ihan hiljattain käsiin ja kerroin 8. kesäkuuta viime viikolla ryhmänjohtajien kokouksessa valtuuston vanhasta pöytäkirjasta, josta ilmenee, että puisto on nimetty Leninin puistoksi. Lähetin pyynnöstä pöytäkirjan myös SDP:n Tiina Montoselle. Koska asian valmistelussa sanotaan, että puistoa ei ole nimetty, lähetin myös tiedoksi Markku Hannoselle tämän 44 vuotta vanhan pöytäkirjan, josta ilmenee, että puisto on tuolloin nimetty Leninin puistoksi. Hannosen mukaan asemakaavassa, jossa nimet asetetaan, ei puistoa ole nimetty. Onko kaupungin hallitus aikanaan jättänyt sitten toteuttamatta tämän valtuuston päätöksen? En tiedä. On selvää, että nykyiset viranhaltijat ja valtuusto eivät voineet tietää päätöksistä, jotka ovat 44 vuotta vanhoja. Sen vuoksi on välttämätöntä tuoda koko valtuustolle tieto, mitä sen aikainen valtuusto Kotkan 100-vuotisjuhlakokouksessa päätti. Kristillisdemokraatit haluaa olla avoin, rehellinen ja noudattaa lakia. Nojaudumme tässä juhlakokouksen 25.1978 pöytäkirjaan, koska valtuuston päätöksen sivuuttaminen on vakava asia. Tämän pöytäkirjan pykälä 187, eräiden historiallisten nimien sisällyttäminen asemakaava nimikkeistöön, sanotaan, kaupunginhallitus ehdottaa valtuustolle, että se päättäisi antaa kaupunginhallituksen tehtäväksi muuttaa tekeillä olevien kaavan muutosten yhteydessä. Sitten siellä on lueteltu, en niitä luettele tässä, eri paikkoja. Ja lopuksi Pohjoispuistokadon puistikon Leninin puistoksi. Asia käsiteltiin ja päätös oli, kaupunginhallituksen ehdotus hyväksyttiin yksimielisesti. Valtuusto siis nimesi Leninin puiston runsas vuosi ennen patsaan pystyttämistä. Me emme todellakaan nyt tee tästä mitään uutta asian pöydälle laittoa tai palautusta, vaan haluamme tehdä tämmöisen toivomuksen hallitukselle, koska asia on kuitenkin mielenkiintoinen ja jollain lailla selvitettävä. Eli viitaten tähän kaupunginvaltuuston 25.78 päätökseen Leninin puiston nimeämisestä, kristillisdemokraattien valtuustoryhmä esittää toivomuksen hallitukselle, että hallitus tutkii ja käsittelee tämän vuoden 2022 loppuun mennessä Leninin puiston nimiasian ja tuo sen tarvittaessa valtuuston päätettäväksi. Eli jos siinä ei ole epäselvää ja on lainmukaista, että se ei ole voimaan tullut koskaan eikä edistetty, se on sitten toinen asia. Mutta jos ajatellaan ihan lyhyesti vielä, jos ajatellaan, että halutaan Kotkan perustajan Aleksanteri II muistoa, toisen muistoa ajatella, niin esimerkiksi Lehmuskuja, joka alkaa Pasaatista ja päätyy Sairaalanmäkeen, voitaisiin nimetä tulevaisuudessa esimerkiksi Aleksanterin puistoksi. Meillähän on Mariankatu, Katariinan tori ja Aleksanterin katukin on joskus suomalaistamisen aikaan muutettu keskuskaduksi. Kiitos. Saadaanko tuo toivomus, KD:n toivomus sitten tulla? Asia selvä. Kiitos Mikko. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Hyyryläinen. Antti, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. En enää yksityiskohtaisemmin myöskään itse halua mennä kyseiseen patsaaseen ja argumentteihin puolesta ja vastaan, mutta tuon esiin sellaisen seikan, että mitä ei ole ainakaan vielä tuotu esiin, että kun on tämmöisiä päätöksiä, joita joudumme tekemään, joissa aina sitten välillä saattaa voimakkaat tunteet ja erilaiset maailmantilassa tapahtuvat muutokset ja niin poispäin vaikuttaa ratkaisuihin, niin aina sellaisessa tilanteessa olisi hyvä, jos meillä olisi jotain syvempiä kirjoitettuja periaatteita, vaikkapa lainsäädäntöä tai vaikka se olisi epäselvä tilanne jalkapallokentällä, niin sen takia tarvitaan ne säännöt ja tuomariratkaisut tekemään ne hankalat tulkinnat, ettei tällaisia ratkaisuja tehdä hetken huumassa tai tunnemyrskyssä.
Ja varsinkin kun on kysymys kuitenkin taideteoksesta ja muistomerkistä, niin tällöin olisi hyvä, jos olisi jotain periaatetta, mihin sen päätöksen voisi nojata, ja tällöin ei tarvisi sitten henkilökohtaisten mielipiteiden ja tunteiden vaikuttaa päätökseen. Ja Suomessa ei oikein ole, että muinaismuistolaki ja tekijänoikeuslaki jollain lailla viittaa tämän tyyppisiin veistoksia, patsaisia teoksiin, mutta ne eivät ehkä tässä kohdassa ole oikein niin kuin käyttökelpoisia. Ja nyt sitten muistutan, kun Kotkassa on kuitenkin varsin paljon kaikenlaisia muistomerkkejä, ja meillä on myös jopa oma veistospromenaadi, että meillä on niin kuin teoksia ja patsaita paljon kaupunkikuvassa, niin olisi ihan toivottavaa, että me mietittäisiin jossain kohdassa yhdessä tänne jotkut yhteiset periaatteet ja säännöt, jotka sitten suojaisi meidän päätöksentekoa siinä tapauksessa, että maailman tilanne muuttuu tai tulee joku uusi tunnekuohu, mikä sitten vaikuttaa jonkin teoksen tulkintaan ja suhtautumiseen. Että se olisi niin kuin toivottavaa tällaisessa tilanteessa. Ainut yksi niin kuin ristiriita, kun olen ymmärtänyt, että tämän vastauksen perusteella, että ainakin nyt iso osa kotkalaisista olisi sitä mieltä, että siirretään tämä niin kuin jonnekin piiloon museon varastoon, niin en oikein ymmärrä, että miten se on sitten tämän vastauksen kanssa synkassa, että tästä muistomerkkiin liittyvää historiallista merkitystä ei peitetä, jos sen piilotetaan se patsas. Niin se on aika ristiriitainen, ja tällä ja valtuutettu Mielosen esittämillä perusteilla niin kannatan Mielosen palautusesitystä. Kiitos. Kolmonen. Joo, kiitos valtuutettu Hyyryläinen. Nyt tuli kannatettu palautusesitys, joten seuraavat puheenvuorot pitää keskittyä siihen palautusesitykseen. Koskeeko valtuutettu Klemolan repliikkipuheenvuoropyyntö tähän palautukseen? Kannata palautusta. Ja sitten ihan repliikki kuitenkin, että aloitteet tähän ei ole tehty tunnekuohun vallassa. Ne on tehty ennen Ukrainan sotaa. Kiitos Riitta. Seuraava puheenvuoropyyntö. Valtuutettu Montonen, onko palautukseen? Valtuutettu Eerola, Juho, onko palautukseen? Ole hyvä. Niin, puheenjohtaja, en tosiaan kannata tätä palautusta, mutta tämä oli mielenkiintoinen tämä valtuutettu Mielosen peruste sitten, tai se, millä hän perusteli tätä palautusta, että jos jätetään toteuttamatta tämä siirto, niin sitten ne säästyneet varat, mitä siitä tulee, niin käytettäisiin ukrainalaisten auttamiseen. Ollenkaan vastusta sitä, että ukrainalaisia autetaan, mutta että jotta me tiedämme paljon ne kulut olisi, niin meidän täytyy toteuttaa se siirto, jotta me sitten tiedetään, kuinka paljon sitä rahaa on. Eli toteutetaan ensin se siirto, ja sitten tiedetään paljon siihen meni rahaa, niin lähetetään ne sinne Ukrainaan. Kiitos. Kiitos Juho. Valtuutettu Kriinari, onko palautukseen? Ole hyvä, Leena. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kannatan Vasemmistoliiton palautusesitystä. Mun mielestä meillä ei todellakaan ole tarpeen pomppia nyt kaiken maailman mielensä pahoittajien oikkujen mukaan. Lahdessa tehtiin vuonna 2019 valtuustoaloite Mannerheimin patsaan siirtämiseksi vähemmän näkyvään paikkaan, koska hän ei enää symboloi nykylahtelaisuutta. Siirto ei toteutunut ja toivottavasti ei tämäkään. Toivon kovasti, että Kotkan valtuusto ei mene mukaan tämmöiseen perineuvostoliittolaiseen tapaan, jossa epäsuosioon joutuneen henkilöt poistetaan historiankirjoituksesta, naamat valokuvista ja patsaat hävitetään. Sellainen ei mun mielestäni ole sivistysvaltion tapa toimia. Historiaa ei voi muuttaa, mutta siitä voi oppia. Kiitos. Kiitos Leena. Harvoin kommentoin, mutta nyt on ihan pakko sen verran kommentoida, että emmehän me ole poistamassa mitään naamakuvia, emmekä tätä herra Leniniä historiankirjoista. Olemme nyt tätä symbolia poistamassa, mikäli näin päätämme tänään.
Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Brufors, eli onko Riinalla palautukseen? Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kiitän myös tästä uudesta vastauksesta tähän valtuustoaloitteeseen. Nykyisessä maailmantilanteessa inhimillisesti ja imagollisesti on ainut oikea ratkaisu poistaa tämä kyseinen patsas Kotkan katukuvasta, joten en kannata Joona Mielosen palautusesitystä. Kiitos. Kiitos Riina. Nyt on tullut, Tiina oli jo sitä mieltä, että hän ei puhu palautuksesta. Mitäs valtuutettu Pirinen? Ole hyvä, Riku. Tätä asiaa nyt on vatkattu tässä keväällä suhteellisen kauan ja minusta on tärkeämpiäkin asioita tässä kaupungissa. On nättiä puistoja, niitä sitten komentaa tai pahentaa erilaisia asioita. Mun mielestä saatu vastaus ei kuitenkaan minua sinänsä miellytä, niin sitten jos tässä äänestellään, niin tiedän kyllä varmaan mitä painan tai jätän painamatta kokonaan, mutta tänä iltana tämä nyt voidaan ratkaista ja valtuusto ei nyt päätä mun mielestä mistään patsaan siirtämisestä, vaan vastauksesta valtuustoaloitteeseen, joka merkitään tiedoksi ja sitten jotkut virkamiehet siellä päättää, että mitä sen kanssa tehdään sitten sillä vastauksella. Kiitoksia. Kiitos. Nyt valtuutetut Hyyryläinen ja Mielonen, haluatteko vielä samasta asiasta puhua? Olette nyt jo kerran palautusesityksen tehneet ja perustelleet sitä. Antti, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kun valtuutettu Pirinen sanoi juuri tämän, että me ollaan vaan reagoimassa vastaukseen valtuustoaloitteesta ja jos ei palauteta, niin me vaan hyväksymme sen valtuustoaloitteen tiedoksi. Kiitos. Ja Joona, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tosiaan ei tätä tarvitse mitenkään enempää pitkittää. Uskallan kuitenkin väittää, että jonain päivänä tulee hetki, kun jälkipolvet tulee toteamaan, että kylläpä tuolla tehtiin tyhmä päätös. Ja minä haluan antaa kaupunginjohtaja Sirviölle Kotkan Lenin-patsaasta tehdyn pinssin silloin, kun se on tullut paikalle. Ihan muistoksi tästä, kun sitä ei kohta enää tuolla ole. Kiitos Joona, ja mikäli päädymme patsaan poistoon, niin tästä patsaasta saadaan aika useita pinssejä, jos näin päätämme. Siirrytään äänestämään. Teen seuraavan äänestysehdotuksen. Asian asiallisen käsittelyn kannalla olevat äänestävät jaa, ja valtuutettu Mielosen, valtuutettu Hyyryläisen kannattama muutos- tai palautusesityksen kannalla olevat äänestävät ei. Ja äänestys alkaa. Mites se nyt oli? Jaa. Joo. Jos haluaa tyhjää äänestää, niin sieltä löytyy myöskin X-nappula. Riku ei ota kantaa, se on siinä. Okei. Sanooko ääneen? 51 ääntä annettu, jaa-ääniä 41, ei-ääniä 9 ja 1 tyhjä. Joten asian asiallinen käsittely jatkuu. Ja seuraava puheenvuoro, valtuutettu Montonen. Tiina, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Tämä Lenin-patsasasia on saanut liian suuren merkityksen kaupungin päätöksenteossa. Mielipiteeni tästä asiasta kuitenkin sanon, vaikka halusin tämän päättyvän.
Lähtökohtaisesti olen sitä mieltä, että historiaa ei pidä peitellä, ja siksi järkevä vaihtoehto olisikin ollut lisätä patsaan yhteyteen tiedote siitä, mitä se edustaa ja mitä kautta se Suomen AO historiallisessa vaiheessa on edustanut, josta suomettumisena puhutaan. Enkä pitäisi pahana sitäkään, että katsaus historiaan olisi ulottunut tähän päivään. Henkilökohtaisesti minulle ei tuota ongelmaa se, että Leninin pääpatsas siirretään museoon. En kuitenkaan ymmärrä, miksi tähän siirtoon on ajatuksena liitetty myös toinen taideteos, jota ei ole Tallinnasta Kotkaan neuvostoaikana lahjoitettu. Taidetta käytettiin neuvostoaikana politiikan teon välineenä. Nyt täällä käytetään politiikkaa taiteen poistamisen välineenä. Ideologinen vallankäyttö taiteen saralla on tuttua tietysti maailmalta. Onko se hyväksyttävää? En viitsi antaa omaa vastaustani nyt siihen. Muutaman kuvanveistäjän lehtikirjoitus näistä patsaista Kymen Sanomissa oli todellakin lukemisen arvoinen. Ukraina ja ukrainalaiset saavat kaiken sympatiani patsasmielipiteestäni huolimatta. Toivon todella, että itäisessä naapurimaassamme mielivaltainen sota lopetetaan mahdollisimman pian ja ihmiset pääsevät palaamaan kotimaahansa. Toivon kuitenkin, että tämä ei ole jonkin ketjureaktion aloittaja historian poistamiseksi kunnassamme, ja valtuusto keskittyy entistä enemmän strategisiin asioihin ja kaupungin kehittämiseen ja valtuustossa niistä puhumiseen. Kiitos. Kiitos Tiina. Ei enää pyydettyjä puheenvuoroja, joten keskustelu asiasta päättyy ja valtuusto päättää merkitä tiedoksi vastauksen valtuustoaloitteeseen. Teen lennossa kansliapäällikön neuvosta seuraavan muutoksen meidän esityslistaan ja käsitellään nyt lisäpykälä, eli Karhulan sairaalan myynti Kymsote-kiinteistöt Oy:lle, koska hallintosäännön mukaan valtuustoaloitteet tulee käsitellä viimeisenä. Joten otan käsittelyyn Karhulan sairaalan myynnin Kymsote-kiinteistöt Oy:lle. Päätösesitys on lisälistan sivulla 3 ja valtuusto hyväksyy Karhulan sairaalan myynnin yhteishintaan 4 980 000 euroa Kymsote-kiinteistöt Oy:lle. Kymsote-kiinteistöt Oy:n velvollisuudeksi jää purkaa ahjokodin rakennus ja toteuttaa tonttijakoon liittyvät muutostyöt. Muista kaupan tarkemmista ehdoista sovitaan kauppakirjoista. Avaan keskustelun. Keskustelu asiasta päättyy ja edellä mainittu tulee valtuuston päätökseksi. En lue sitä enää uudestaan. Siirrymme pykälään nyt siis 108, eli valtuustoaloitteet. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Brask. Niina, ole hyvä. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Ja olen tässä pidemmän aikaa jo seurannut tätä Kotkan saaren tilannetta ja on saanut aika paljon palautetta. Ja Kotka on yksi harvoista kaupungista, jossa keskustan elinvoimaa on pystytty kasvattamaan. Matkailua ja risteilyliikennettä on lisääntynyt ja se on vilkasta. Se tarkoittaa, että Kotkansaarella on matkailijoita, vierailijoita kaupungissa ja etenkin kesäisin. Sen lisäksi kaupungin palveluita käyttää kotkalaiset itse ja ehkä vieruskuntalaisetkin. Ja aloitteena esitän, että Kotkan kaupunkikeskuksen turvallisuuteen ja siisteyteen nyt aletaan kiinnittämään huomiota ja tähän pikaisesti kaupunki ryhtyy perustamaan tämmöisen työryhmän, joka miettii näitä toimenpiteitä. Erityisesti Passat ja Passatin ympäristö on aiheuttanut huolta ja turvattomuuden tunnetta. Ja huolena tässä on tämmöinen syrjäytyminen. Syrjäytyneet ihmiset, jota on tässä varmaankin osaltaan mukana, ja myös suuri päihteiden käyttö. Kiitoksia, ja mä oon aloitteen laittanut kirjaamon kautta tulemaan. Joo, kiitos. Valtuustoaloite lähetetään hallituksen käsiteltäväksi. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Hyyryläinen. Antti, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja arvon valtuutetut. Ensinnäkin pahoittelut siitä, että vaikka nyt jo viime vuonna niin sovimme ryhmänjohtajien kanssa yhdessä uusista pelisäännöistä, miten aloiteprosesseja kehitetään ja näin poispäin, niin silti itse tällainen viime hetkessä
hetkessä valtuustopäivänä laitan aloitteen, mutta tällä kertaa ei vaan yksinkertaisesti ehtinyt aikaisemmin, mutta lupaan skarpata ja toimittaa aloitteet aikaisemmin. Ja myös käyttää sitä valmista lomaketta, joka löytyy meidän valtuustoportaalista, kun olin juuri kirjoittanut aloitteen valmiiksi ja muistin, että näin olisi ollut syytä toimia. Mutta pahoittelut siitä. Lyhyesti tiivistetysti on kyseessä talousarvioaloite OPO-koordinaattorin viran perustamisesta ja tiivistetysti asia on siinä, että meillä tällä hetkellä toimii opinto-ohjauksen koordinaattori Kymenlaakson yhteinen. Kouvolalla on tämän lisäksi omansa, mutta tämä nyt yhteinen koordinaattori toimii hankerahoitukselle, joka loppuu tämän vuoden lopussa, ja sen tarve on ilmeinen sille koordinaattorille, ja myös hänen positiivinen vaikutus ja tämän koordinaattorin olemassaolon positiivinen vaikutus on kentällä laajasti huomattu ja huomioitu. Ja sen takia teen tässä kohdassa talousarvioaloitteen, jotta sitten talousarviossa varmasti olisi asia jo valmisteltu, että voitaisiin sellainen päätös tehdä. Kiitos Antti. Ja valtuustoaloite lähetetään kaupunginhallituksen käsiteltäväksi. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Pardi. Juuhan, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Valtuustoaloite on talousarvioaloite, jonka tehty kokoomuksen RKP:n valtuustoryhmän puolesta on jätetty teksti etukäteen myöskin kirjaamoon. Kotkan kaupungin tulee aloitteen mukaan varata investointiohjelmaansa erillinen 200 000 euron de minimis-säännöstön sallimissa puitteissa Kotka-Svenska Barnträdgården Ruotsinsalmen kadulla sijaitsevan lastentarhakiinteistön 2 miljoonan euron korjaus- ja saneeraushankkeeseen annettava määräraha, eli siis 10% kokonaiskustannuksista. Kotka-Svenska Barnträdgården on ennen sisäilmaongelmien ilmaantumista toiminut tässä yhdistyksen omistamassa kiinteistössä Kotkan saarella. Varhaiskasvatuslain 8 pykälän mukaan kaupungin on huolehdittava siitä, että lapsi voi saada varhaiskasvatusta lapsen äidinkielenä olevalla suomen tai ruotsin kielellä. Edelleen kyseessä olevan lain mukaan varhaiskasvatusta suunniteltaessa, järjestettäessä tai tuotettaessa siitä päätettäessä on ensisijaisesti huomioitava lapsen etu. Kaupunki on velvollinen järjestämään päiväkoti- ja varhaiskasvatustoimintaa ruotsiksi sitä haluaville ruotsinkielisille lapsille, joilla vuorostaan on tätä vastaava subjektiivinen oikeus sitä saada. Kaupunki on toistaiseksi luovuttanut tämän toiminnan tuottamisen mainitulle kiinteistön lahjoituksena saadulle yleishyödylliselle yhdistykselle. KSB:ssä on kotkalaisia lapsia tällä hetkellä noin 40, henkilökuntaa noin 10. Määrä tarkentuu ilmoittautumisten yhteydessä syksyllä 2022. Päiväkodin tiloissa tehdystä kuntotutkimuksissa vuonna 2018 todettiin päiväkotitilassa muun muassa lattioissa kunnostustarvetta, sisäilmaongelmia ja niin edelleen. Tällä hetkellä toimitaan suhteellisen korkeissa vuokraa maksettavissa tiloissa, Jukin tiloissa Savotassa, ja tämä syö sen verran yhdistyksen varoja, että muu toiminta näivettyy ja pahimmassa tapauksessa loppuu kokonaan. Tällainen skenaario ei vastanne Kotkan kaupungin strategiaa elävästä, kansainvälisestä ja eteenpäin katsovasta veto- ja pitovoimaisesta yhteistyökykyisestä yhteisöstä. Kotka tavoittelee UNICEFin lapsiystävällinen kuntatunnustusta. Yhdistys ylläpitää Kotkassa ruotsinkielisen päiväkoti- ja varhaiskasvatustoiminnan ohella sekä korkeatasoista perus- että lukio-opetusta. Yhdistyksen ylläpitämä lukio onkin STT-lukiovertailuissa valittu maamme parhaaksi pieneksi lukioksi vuosina 2014, 2019 ja jälleen tänä vuonna.
Venäjän aloitettua hyökkäyssodan Ukrainaa vastaan, Suomen haettua Naton jäseneksi, on odotettavissa, että tullaan tarvitsemaan ruotsin kielen taitoisia kansalaisia enenevässä määrin ulkomaankaupan, matkailun ja puolustuksenkin tarpeisiin. Kiitos. Kiitos Juhan. Valtuustoaloite lähetetään kaupunginhallituksen käsiteltäväksi. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Mielonen. Joona, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Jätän 2 valtuustoaloitetta. Ensimmäinen aloite otsikolla Ystävyyskaupungin hakeminen Ukrainasta. Kotkalla on pitkät perinteet ystävyyskaupunkitoiminnasta ja itse olen vankkumaton ystävyyskaupunkitoiminnan kannattaja ja olen ollut ehkä vähän huolissanikin, kun viime aikoina aika vähän sitä toimintaa on ollut, mutta mun mielestä nyt tässä uudessa maailmantilanteessa sen lisäksi, että Kotka tukee taloudellisesti Ukrainaa, niin olisi hyvin perusteltua tehdä myös tällaista muunlaista kulttuuri- ja ystävyystyötä etsimällä ukrainalainen ystävyyskaupunki. Edellinen ystävyyskaupunkihan on internetsin mukaan kiinalainen Taichung-kaupunki vuodelta 2001, niin voisi olla ihan hyvä, että tälle 11 vuoden jälkeen niin tuettaisiin 21, kiitos, me on huono matematiikassa. Ja sitten toinen valtuustoaloite on itse asiassa tullut idea, Kymen Sanomista on luettu Vellamon ystävien ja varsinkin Sirkka Kotolan hyvästä ajatuksesta tuoda nuo museolaivat paremmin esille Kantasatamassa. Eli teen nyt tukeakseni tätä asiaa, joka ehkä jollain tavalla jossain jo eteneekin, niin aloitteen, että museolaivat tuotaisiin Kantasatamassa paremmin esille, etteivät ne jäisi sinne Vellamon taakse, vaan tukisivat meidän Kantasataman merellistä meininkiä. Semmoista. Kiitos Joona. Valtuustoaloitteet lähetetään kaupunginhallituksen käsiteltäväksi ja vielä yksi aloite, valtuutettu Tuijula, eli Pirjo, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Valtuustoaloite Kuivanmaan matonpesupaikkojen lisäämiseksi Kotkaan. Kotkassa on 3 Kuivanmaan matonpesupaikkaa Metsolassa, Suulisniemessä sekä Turvalassa. Edesmennyt Pentti Tiusanen esitti aloitteessaan 2007 pesupaikkaa Kotkan saarelle. Vastauksena oli, että aikaisintaan 2022. Siksi uudistankin aloitteen, että Kotkan kaupunki toteuttaa Kuivanmaan pesupaikan. Ja seuraava kohde voisi olla Länsi-Kotka, jossa on myös tarvetta. Allekirjoittanut sekä ryhmä tukena. Kiitos. Kiitos Pirjo. Valtuustoaloite lähetetään kaupunginhallituksen käsiteltäväksi. Ja ennen kuin lopetan kokouksen, niin haluan pienen tervehdyksen tämän ensimmäisen vuoden johdosta teille kaikille antaa. En kiusaa teitä kovin kauan. En montaa kertaa ole tässä kohtaa edes puhetta pitänyt, muutaman kerran ehkä onko tämä nyt 17 vai 18 vuosi, en muista. Muisti on lyhyt, tai se on aika hyvä, mutta se on lyhyt. Mutta valtuuston viimeisen kokouksen kunniaksi. Meillä on tulossa hyviä asioita ja erilaisia tapahtumia. Yhden asian haluan tähän kärkeen sanoa. Meillä oli viime viikonloppuna erikoinen tapahtuma Arto Tolsa-areenalla, rangaistuspotkujen maailmanmestaruuskilpailut. Pääsin luovuttamaan maailmanmestaruuspokaalin voittajajoukkoille ja ripustamaan jopa mitalit voittajien kaulaa. Tästä on tulossa perinne. Ensi vuonna sitten on pyytänyt sinne mukaan jo. Kaupunginhallitus kävi Kuopiossa, niin siellä on semmoinen seura kuin FC Tartsan, jotka ovat lupautuneet tulemaan Kotkaan. Tämä lyhyesti tästä. Mietin tosiaan pitkään, että sanoisinko mitään tämän kokouksen päätteeksi. Puheen toki laadin jo aikaisemmin, mutta sanon nyt kuitenkin. Tämänpäiväinen valtuuston kokous antoi ajattelemisen aihetta monellakin tavalla. Jos kaikki hyvät asiat toteutuisivat tämän päivän puheista, olisi meillä kaikki asiat paremmin kuin hyvin. Mutta mitä tulee menneeseen, niin täytyy todellakin olla kiitollinen tästä hyvästä yhteistyöstä, mitä valtuustossa ja kaupunginhallituksessa on kuluvan vuoden aikana ollut. Ainoa asia, mikä ehkä hieman kiihdyttikin joitakin valtuutettuja, oli herra Leenin. Isoista asioista pääsimmekin sitten helpommin yhteisymmärrykseen.
Kuluneesta valtuustovuodesta voin puheenjohtajana todeta, että sanonta hyppy syvään päätyyn kävi omalta ja meidän kaikkien päättäjien osalta toteen hyvässä ja pahassa. Saimme heti valtuustokauden alussa punnita, otammeko taloudellisia riskejä vai vaarannammeko Kantasataman kehityksen kulun. Itse olin ehdottomasti riskinottamisen kannalla, onnekseni myös valtuusto. Näitä rakentamisen riskinottoja joudumme jatkossa punnitsemaan itse kukin, muun muassa Karhulan koulu- ja alakoulukeskuksen tiimoilta, puhumattakaan Katariinan uimalasta ja muistakin hieman pienemmistä investointikohteista, joita meillä, anteeksi ilmaisuni, aina välillä putkahtelee hieman yllättäen päätöksentekoon. Joudumme pohtimaan jopa vaihtoehtoisia tapoja rahoittaa hankkeita, miettimään, onko kaikkea syytä omistaa itse, vai löytäisimmekö hankkeille kumppanin, joka saisi kanssamme toteutettua edellä mainitut rakentamiset. Salkutusohjelmasta olen myös hieman huolissani. Valtuuston puheenjohtajisto on toivonut salkutusta elokuun valtuuston tiedonantokokoukseen, mutta taannoin kaupunginhallituksen iltakoulussa nähty esitys ei ainakaan minua täysin vakuuttanut. Toivon mukaan elokuussa voin sanoa toisin. Kuten huomaatte, omassa mielessäni pyörii raha valitettavasti. Olemme ajautuneet tilanteeseen, joka on, sanoisinko, hieman hankala. Uskon kuitenkin, että hyvällä yhteistyöllä ratkaisemme nämäkin ongelmat ja näemme valtuustokauden päätyttyä toimivia ratkaisuja, jotka miellyttävät kaikkia tai ainakin enemmistöä. Toivon toki elokuussa alkavasta valtuustovuodesta hieman vähemmän hankalaa kuin kuluvasta, siksi kesätauko tuleekin sopivasti, jotta saamme ladata niitä kuuluisia akkuja, jotka on hieman eri raaka-aineesta tehty kuin suunnitellussa akkumateriaalikeskuksessa. Kotkalaisten valtuutettujen akut on nimittäin tehty reiluudesta, rohkeudesta ja rakkaudesta. Hyvää kesää kaikille.